Kiina on käymässä sotaa länttä vastaan, joka on tämmöinen fifth generation warfare, ja tämä pandemia on yksi osa sitä. Tästä herää se kysymys, että onko tämä rokote biologinen päivinä on keskusteltu siitä, milloin neljänsiä koronarokotuksia aletaan jakaa laajemmin. Laki hoitajien pakkorokotuksista aiheuttaa vaikeuksia ja herättää kritiikkiä sotealalla. Jos sen kohtaaminen, että yhteiskunta on niin, niin, pahasti vinossa ja niin pahasti rikki, niin se on niin niin paha kohdata, että ihmisten on selvästi niin helppo ottaa se salaliittoteoreetikkosana sana ja pistää johonkin laariin, että sä oot höyryhä, kun sä tästä puhut. Vuonna 2019 loppupuolella oli tämä Event 201, just, just vähän ennen pandemia, jossa harjoiteltiin sitä, että miten tätä niin mediakontrollia aletaan pitää. Miksi mä en mieluummin uskoisi vaikkapa WHOta, kansainvälinen yhteinen organisaatio, jonka tarkoituksena on kiteyttää vaan se kaikista tärkein tieto. Mm. Tässä kun se vuosikausia yksinessä käyt jotain asiaa vastaan, niin, niin alkaa mennäkin sekaisin. En arvioisi mukaan 17 miljoonaa ihmistä olisi kuollut näiden rokotteiden vaikutuksesta maailmassa. Meille tulee uusia rokotteita. Ne herättää paljon kysymyksiä. Viestintä on todella tärkeässä roolissa tässä. Ihmisiä pitää kuunnella. Kysymyksiin pitää vastata. Ja ihmisten huolia ei missään nimessä saa vähätellä tai niihin, niille ei saa pilkkoa. Sami Antin nimi on mun nimi ja tota, onkin tässä niinku, tähän tilanteen huomioon ottaa, että miksi, mitä on tästä tullut puhumaan, niin tämä on vähän hassu tilanne, että kuka mä olen, että kun periaatteessa mä yritän tähän, yrittää puhua asioista, mistä pitäisi puhua niin kuin jonkun ammattilaisen. Mutta kuitenkin mä oon vaan niin kuin ihminen, joka on kiinnostunut asioista ja ruvennut penkomaan asioita ja sitten sit olenko mä niin kuin journalisti, että mä oon tehnyt televisiossa töitä pitkään niin kuin eri, eri paikoissa ja lähinnä mä olen niin kirjoittaja, mutta ennen, ennen kaikkea hyvin tämmöinen utelias ihminen, joka kun tämä koronapandemia alkoi, niin aloin vähän katsoa tarkemmin, että mitä tapahtuu. Ja nyt on niin kuin ikään kuin edelleen, edelleen tällä tiellä ja yrittänyt suuren joukon muita ihmisiä kanssa, erityisesti maailmalla ja Suomessakin, niin kirjoittaa kirjoittaa asioista blogeja, tehnyt, tehnyt dokumentteja ja videoita ja yrittänyt saada ihmisiä heräämään sitä, että siihen, että tämä yhteiskunta on ihan, sanotaan niin kuin näin, että kaikki plusmerkit on kääntynyt miinusmerkkiseksi ja asiat on ihan väärinpäin ja todella ikävästi yritän tätä työtä tehdä. Missä, se, missä tämä plusmerkkeen kääntyminen miinusmerkeiksi niin näkyy? No, se onkin laaja keskustelu, mitä tässä varmaan yritetään käydä. Onhan siis tämä niin kuin, Koko tämä korona ja sen ympärinä olevat asiat, mitä mä oon niin kuin ensin, ensin, lähdin liikkeelle, ensin lähdin liikkeelle siitä, huomasin tämän esimerkiksi podcasteissa, niin kuin mekin ollaan nyt podcasteissa tai podcastissa. Te pidätte podcastia podcastia ja tekin olette huolestuneita asioista. Haluatte tuoda asioita esiin tämän podcastin kautta. Ja mä oon sitten niin kuin vastaava ihminen, joka suostuu tähän keskustelemaan, koska haluan tuoda niin kuin nämä ikävät asiat esiin, mitä tässä tapahtuu. No minkä takia sen takia, kun media ei sitä tee? Ja se onkin taas isompi kysymys, yksi näistä minusmerkkiä asioista, että miksi media ei sitä tee. Et mehän eletään nyt tällä hetkellä maailmassa, missä media nyt, no ei, ei sinänsä valehtele, mutta jättää kertomatta selvästi olennaisista asioista, mitkä on joku, jopa niin kuin vaikuttaa ihmisten henkeen. Esimerkiksi se, mistä mä lähdin liikkeelle silloin vuonna 2021. Mä törmäsin tähän asiaan podcastista, katoin Brett Weinsteinin Dark Horse-podcastia, missä hän puhui siitä, että tota, ivermectiiniä ei käytetä tämän koronan hoidossa. Ja sitten mä rupesin tutkia asiaa ja katsoin, että hetkinen, viranomaiset tosiaan sanoo, että tämä ei toimita, siitä ei puhuta mitään, ei mainita. Se ei ole meidän hoitosuunnitelmissa. Mä en tietysti niin kansalaisena rupesin ajattelemaan sitä, että hetkinen, ei voi olla näin, että meillä on tämmöinen tilanne että ihmisiä sairastuu koronaan ja heitä ei lääkitä parhaalla mahdollisella tavalla. Mä olin silloin niin kuin semmoisessa ajatuksessa, että yhteiskunta toimii niin, että ihmisiä koulutetaan johonkin ja sitten he menevät niin kuin tutkimuslaitoksiin tai terveysviranomaisen paikkoihin. Ja sieltä tulee paras mahdollinen tieto ja me saamme niin kuin sen kautta parhaimman mahdollisen hoidon ja Ennen kaikkea, kun tapahtuu jotain uutta, kun tulee vaikka uusi tauti, että näissä paikoissa ruvetaan tutkia asioita. Ja myöskin se, että tota, Tietysti myös, että media raportoi siitä. Niin se tuli mulle niin pikkuhiljaa järkytyksen, että hetkinen, niin nyt näin ei ole. Mä luin niin käydä läpi esimerkiksi ulkomailla, Katoin vaikka niin kuin Intian ja Afrikan paikallislehtiä ja katsoin, että hetkinen, niin täällä tätä lääkettä ja sitten toisia lääkkeitä, hydroksiklorokiinia ja, hydroksikloro kiinni, ja aika monia lääkkeitä. Että siis, että että tämä tautihan on hoidettavissa, mutta silti meillä ei tehdä niin. Mä luin käydä niitä läpi ja kasasin pitkää aineistoa siitä. Ja huomasin, että tämä on ihan totta. Että samaan aikaan esimerkiksi Slovakiassa oli, tota Slovakiassa oli tilanne, tilanne, että se oli niin kuin virallisesti käytössä tämä lääke vuodesta 2021. Mm. Oliko tai helmikuusta. Mm. luin lehtiä, niin siellä lääkärit ja sa niin lääkärit sanovat, että tämä on hyvä. Ihmisiä pelastuu, tätä kannattaa käyttää. Ja samaan aikaan Suomessa, kun mä luen THL-sivuja, niin tota, asiasta ei puhuta mitään. Sitten mä tein semmoisen artikkelin tota, asiasta ja laitoin sen mediumiin, jossa mä niinku seurasin THL-faktatarkistusohjeita. Ja mä niinku käänsin sen asia ympäri, että oikeasta... omilla ohjeilla. <laughs> niin, niin, omilla sitten, se sitten levisi aika paljon paljon netissä ja mä niinku hämmästyin sitä, että sitten ruvettiin lukea paljon. Sitten mä hämmästyin myös sitä, että ihmiset alkoivat kirjoittaa mulle niin törkyviestejä myöskin vastaa, että se levittää disinformaatiota, kun mä olin nimenomaan levittämässä informaatiota. Ja toinen asia, mitä mä tein sitten, kun mä tunsin ihmisiä yleisradiosta, esimerkiksi ulkolinjan tuottajan, mä olin leika leikannut siellä ulkolinjan ohjelmia siis mm. silloin ennen kuin lähdin siitä pois, noin 2016-2017. Sitä syystä, että mä aloin vähän niin kuin kyllästyä televisioon tekoihin siihen suuntaan, että mihin se meni ja tein niin muita asioita ennen sitä. Niin meni puhumaan näille toimittajille, että hei, tämähän on niin kuin iso juttu, että tässä pitäisi tehdä niin dokumenttiohjelma tai muuta, että miten on voinut käydä näin, että yhteiskunta ei niin kuin käytä tätä. Ja hämmästyy sitä, että hekään ei tiennyt asiasta yhtään mitään. Ja sitten mulle alkoi alko valjeta tämä, että meidän niin kuin läntinen maailma etenkin on niin hierarkkinen ja jämähtänyt, että tässä pystyy niin kuin tämmöinen valtava valhe kulkemaan läpi koko, yhteiskunnan. Ja että me pidetään niin kuin, disinformaatiota informaationa ja tosiaan niin kuin merkit on kääntyneet toisinpäin. Tuo Yle, Yle, teki artikkelin noina aikoina susta, jossa puhuttiin tästä Ivermectinistä juurikin ja se otsikko taisi olla suunnilleen, että tämä henkilö luottaa vanhaan loislääkkeeseen rokotteiden sijasta, ja mikä on tietty aika asenteellinen otsikko. Haluaisitko vielä, koska ei meillekään täysin selvää, varmasti monelle ei myöskään selvää, että mistä aineesta me puhutaan ja miksi se, kun se tässä Brett Weinsteinin Dark Horse podcastissa siihen törmäsit, niin se oli niin, se oli niin vaikuttavaa sulla. Se oli, mäkään silloin en sitä podcastia tiennyt, mutta mä luotin tähän Brett Weinsteiniin, koska hän on evoluutiobiologia, siis aikaisemmin katsonut tätä, että sinun on ihminen, joka niin kuin ottaa todellakin selvää asioista ennen kuin alkaa puhua. Niin mä rupesin sitä samaa asiaa kaivelemaan. Ja siis kyseessä on lääke, joka on 80-luvulla keksitty hirvittävän yleisesti käytetty tosiaankin myös loislääke, mutta myös niin kuin antiviraalinen lääke. Ja siitä oli Australiassa niin yhdessä yliopistossa tutkittiin sitä niin Petrimaliassa, että hetkinen tämä toimii SARS-CoV-2 virukseen, että se neutraloi sitä tai tuhoaa sitä siinä Petrimaliassa. sen lisääntymisen ainakin. Lisääntymisen joo. Se oli musta se vaikuttaa siihen, estyy reseptori, että estää sen. En, mä en niin kuin, sillä tavalla lääketieteen ammattilainen, mutta niin kuin, taas on niin kuin ehkä informaation tutkimisen ammattilainen, että huomaa, että jos täällä on niin kuin varten otettavia ihmisiä puhuu jostain asiasta, niin se ei, vaikka se ei ole virallisessa linjassa, niin on silti niin kuin ihan uskottavaa, että jos moni lääkäri maailmalla puhuu jostain ja käyttää jotain, niin tuskin niin ihan väärässä ovat. Että esimerkiksi Intiassa käytettiin hyvin paljon ja Afrikan maat on semmoisia maita, missä käytettiin paljon ja hyvin monessa paikka. huomasin pian niin sen linjan, että monissa maissa oli se sama tilanne, että siellä oli lääkäriä järjestöjä ja muita, jotka vaati, että meidän pitää lääkitä näillä. Ja toinen lääke on hydroksiklorokiini mm. ja kolkesiini ja sitten tulee vaikka mitä lääkkeitä. Että Ivermectin on vain yksi niistä. Mutta se kaava oli aina se, että sitten tuli terveysministeriöt tai viranomaiset – jotka niin kuin alkoi torppaamaan tätä, että tätä ei pidä käyttää, koska se ei ole WHO-ohjeiden mukaista tai FDA-ohjeiden mukaista. Eli sitä alkoi hahmottua, että tämä maailman hierarkia toimii niin, että on, kaikkialla katsotaan sinne niin kuin ylempään tahoon. Ja uskotaan sitä, että jos on vaikka iso joukko, tuhat lääkäriä, jotka on perustanut järjestöjä ja vaatii sitä, että näin pitää tehdä, niin heitä ei kuunnella, vaan kuunnellaan sitä, mitä lukee WHO on mitä lukee WHO nettisivuilla. Se, se yleinen argumentti tuota vastaan on se, että esimerkiksi vaikka jos katsotaan sitä aikaa, kun oltiin jo huomattu ja todistettu, että tupakan polttaminen aiheuttaa erilaisia syöpiä, niin hmm. yhä oli iso määrä lääkäreitä, jotka puhuivat sen puolesta ja heillä oli ehkä sitten omia rahallisia insentiivejä hmm. tai sitten he olivat vain yksinkertaisesti niin mm, path dependent, niin ö, omassa todellisuudessaan tai elivät tottumustansa kautta, että he eivät pystyneet niin kuin, uskomaan tätä uutta tietoa. Mm. Sitten Ivermektiin kohdalla, kun se on todella edullinen lääke, niin mä olen huomannut argumentointia sillä, että nämä köyhemmät maat on käyttänyt sitä, koska se on ehkä se tekee jotain, ei ole todistettu, mutta ainakin se on halpaa. Mm. Että se on se ollut se syy, miksi nämä rikkaammat läntiset maat ei ole ivermektiinia ottanut käyttöön, koska me ei tiedetä, toimiiko se ja se on ollut tietyllä tavalla noille köyhimmille maille pakollinen niin kuin koronavastaan vastaan taistelemiseen. Mitä mm. mieltä sä olet noista väitteistä? – Siis toi on, tähän mennessä ivermektiinista on todella paljon tutkimuksia ja myös löydetty se, ne mekanismit, miten se toimii. Mm -hmm. Et se on ihan selvää, että se toimii. Ja sitten tuossa oli vuosi oh, sitten, okay. jonkun aikaa sitten oli FDA vastaan oikeudenkäynti, kun on näitä lääkäreitä, muun muassa tota, semmoinen lääkäri kuin Paul Marik. Ja sitten on useita muita, jotka käyttivät tätä, ovat menettäneet lääkäriä oikeutuksia saaneet potkuja. Niin siellä on ollut oikeudenkäynti FDA vastaan. FDA sanoi, että ei me oikeastaan mitään määräystä ole annettukaan, että me ollaan vain niin puhuttu, annettu ohjeita. Ei näillä ole mitään merkitystä näillä meidän ohjeilla tässä oikeudenkäynnissä on sanottu näin, että periaatteessa tällä hetkellä lääkäreillä ei ole mitään estettä käyttää sitä, mutta se stigma on tullut nähtävästi jo niin suureksi, että kukaan ei uskalla niin tehdä. Ja sitten noista tutkimuksista maailmalla, niin just kolmansissa maissa niin tehtiin, niistä tutkimuksia tehtiin vaikka kuinka paljon isoja, isoja satojen tuhansia ihmisiä Brasiliassa oli Meksikossa oli, tuli isoja tutkimuksia, mitä paikallisviranomaiset jossain tekijä totesi, että joo, 50-75 prosenttiin kuolleisuus laskee ja ihmiset tervehtyy nopeammin, etenkin kun se annetaan tarpeeksi ajoissa. Mm. periaatteessa pointti on se, että tuo tauti on ja hoidettavissa, jos siitä on heti kun alkaa merkkejä tulemaan, että aletaan hoitaa tämä lääke. Mm. D-vitamiinikin on yksi. Mutta tämä läntinen terveydenhuoltojärjestelmä ei toiminut mitenkään tässä. Et ainoat ohjeethan Suomessakin on ollut se, että odota kotona – kunnes tulee tosi pahasti kipeeksi, Sitten ota yhteyttä lääkäriin ja sitten sut laitetaan sairaalaan, jossa annetaan kallista lääkettä, joka nähtävästi todistetusti ei kovin hyvin toimia aiheuttaa sitten kaiken näköisiä vaurioita. Tämä, kokonaisuus on niin järkyttävä, että se, on just, se oli mulle hirveän vaikea uskoa, että tosiaan näin on. Ja, ja yksi anekdootti niistä tutkimuksista, niin mihin mä törmäsin, että millä tavalla tämä länsimainen hierarkia toimii ja sitten media sen yhteydessä, että kun tämä Ivermectin ja vastaan nousi hirveä mediakampanja. Ja kun mä kävin sen yleisradiollakin, niin tämä ulkolinen ihminen sanoi, että olitko lukenut Guardianista sen jutun, että tota, tämähän on niinku tämmöinen salaliitto ja tämä liittyy heti niinku Trump ja kaikki tämmöiset, niinku tämä oikeisto ajattelu, mikä mm. on niinku ihan pähkähullu. Miksi? Onko se on lääketieteestä? <laughs> niin se, se niin kuin että esimerkiksi Yleisradiollakin toimittaa, että ne lukee, että kun Guardianissa lukee näin, niin sitten se on näin. Hmm. se on se virallinen taho medialle. Tai sitten BBC tai joku. Hmm. Ja sitten kun mä katsoin, että mitä se, miten se Guardianin juttu tästä oli syntynyt, niin taustalla on yksi lontoolainen lääketieteen opiskelija nimeltä Jack Lawrence, joka oli tämmöinen nuori, nuori, mies, joka ryhtyi tutkimaan näiden Ivermectinin tutkimusten taustoja, että onko siellä niinku virheitä. Nehän oli ottanut yhden tämmöisen egyptiläisen El se professori nimi oli El Gazar, egyptissä mm. tehty tutkimus, missä oli katsottu, kanssa huomattu, että ivermektiini toimii. No siitä on sitten egyptis pandemia aikana, niin se tutkimuksessa löytynyt tietysti kaikenlaisia pieniä, että ihmisten iät ei ole merkitty oikein ja muuta. Ja että se on löytynyt paljon virheitä, siis tämmöisiä, mutta pointti on kumminkin, että se on havaittu, että se toimii. Tämän teki sitten tämä lääketieteen opiskelija – Oma tutkimuksen siitä, että tässä on niinku huijausta tehty tässä tutkimuksessa, koska siinä on kaikki data niinku ihan kunnolla. Ja sitten siitä hänen kaverinsa toimittaja Guardianissa oli pieni Twitter-rinki, joka toimi keskenään siinä, että tekevät niinku tämmöistä sankaritutkimusta, koska he ajattelivat, että tämä on tämmöinen niinku oikeiston salaliitto, jotta ihmiset ei ottaisi rokotteita, että ne on antivaksereita. Ja sitten sit tulee tämmöinen hieno sankaritarina, että nuoret miehet paljastavat tämmöisen salaliittoasian ja tekevät tutkimuksen siitä, että ja sitten tämä tietysti nousee Guardianiin ja leviää koko maailmaa ja sitten kaikki uskovat siihen, koska se on Guardianissa. Hmm. Eli pari, se, se tässä niin kuin huomannut tässä pandemiassa, että kun muutama ihminen tekee jotain pienen asian, että miten valtava vaikutus sillä on sekä hyvässä että pahassa. Tämä on se oli myös niinku järkyttävä huomata, että se on niinku kummallakin puolella, niinku vaikka tämä Ivermectin asia, niin siinä on sellainen tietty aika pienikin klikki, joka niinku kamppailee koko ajan sitä niinku oman oma kantansa puolesta. Ja sitten on nämä lääkärit eri puolilla, etenkin Yhdysvalloissa, jotka niinku alkavat tekemään niinku itse, itse, hoitamaan, niin, niin he, heille usein on käynyt niin, että on niinku saaneet töistään ja että se musta on aika iso, mutta kummallakin puolella se joukkue on, joka on iso. Mm. Entä, entä Guardian on yksityinen lehti mm. ja aika, aika selvästi hieman vasemmalla. Mm. Mutta entä Su Suomessa kuitenkin iso, isoin osa semmoisesta koronaan vaikkapa liittyvästä mm, tiedosta, niin sen tiedon jakamisesta huolehti THL. Mm. Oliko THL? Ja onko THL luotettava taho informaatiolle? No ei, ainakaan koronan suhteen. Et enää tietysti siinä mielessä, jos sä katsot, mitä ne suosittelee ja käännät se etumerkin toisinpäin, niin <laughs> siinä mielessä voi ajatella, ei tämä ole kauheita sanoa näin, mutta se on tosiaan on. Mihin, mihin tämä perustuu? Minkä takia THL ei ole koronan suhteen luotettava? En mä tietysti tiedä, mitä siinä talossa nyt tapahtuu, mutta ne on niin kuin viime aikoina. Mäkin olen sinne yrittänyt soitella, soitella ja kysyä asioista, mutta ah, ah, sieltä sanotaan, että me ei vastata kansalaisille. Sitten kun mä en ole mikään iso media, niin mä olen lähettänyt kysymyksiä. Muutkin ihmiset, aika paljon ihmiset lähettää kysymyksiä sinne ja esittää tutkimuksia ja muuta, mutta sieltä ei vastata, vastata mitään. Ja sitten taas yleisradio tai iso media, ne niin ei tee sitä. Hmm. Et nyt tuossa tuossa päivänä taisin mä tein, ja mä so soitin huvikseni THL vaihteeseen ja sanoin, että mä oon katsonut John Campbellin videota, että missä käsitellään sitä, että halutaan suurakoitsijat on huomanneet, että, että rokotteesta on tullut, tai ihmisille on tullut rokotekampanjoiden alkamisen jälkeen näitä isoja verihyytymiä. Ja on niin tätä tukevaa tutkimusta, ja ajatellaan että ylikuolleisuutta ja muuta, niin mä sitten niin kun soitin, kun siinä video alapuolella YouTubessa lukee kuitenkin, että ota yhteyttä THL. Niin mm. sitten soitin sen, että mä otin yhteyttä THL, että mistä tässä on kysymys. Siellä sitten pyöritellään ja sit yhdisteltiin yhdelle viestintäihmiselle ja sitten mä keskustelisin vähän niin vastaukset on, että ei me ehditä tätä kaikkea käydä läpi, tietoa on niin paljon. Ja sitten lopulta pyydettiin lähettää sähköpostia Mika Salmiselle. Mä lähetin sähköpostia Mika Salmiselle. Hän ihme kyllä vastasi mulle semmoisen lyhyen viestin, että hyvä Sami Antinemi. Öö, internetissä ja YouTubessa on paljon väärää tietoa ja John Campbellkin levittää väärää tietoa ansaita sillä rahaa, mitä hän muuten ei tee. Hän ei ole monetisoinut kanavansa. Mutta jotenkin, niin, toi, toi, vastaus ei ollut susta tyydyttävä. Eihän se, jos ajattelee, että meillä on tämmöinen tilanne, että on suuri joukko ihmisiä, jotka on huolestunut, huolestunut, tämän rokotteen turvallisuudesta, on ylikuolleisuutta. Ja tällä hetkellä on ihan oikeasti tuhansittain tutkimusta siitä, mm. että millä tavoin tämä rokote aiheuttaa, voi aiheuttaa vaurioita tai aiheuttaakin siis ihan kunnollista tutkimusta, niin Kyllä mun maailmassa ainakin, että jos kansalaiset ottaa yhteyttä terveyden ja hyvinvoinnin laitokseen ja kysyy, että mistä on kysymys, pitäisikö huolestua, niin pitäisi vastata muutenkin kuin sanoa, että tämä on disinformaatio. Mun mielestä tilanne on mm. aika vakava. Mitkä on näitä yleisimpiä haittavaikutuksia? No... Jälleen kerran tästä palaa siihen, että kun mä en ole THL mm. ja mä olen niin tavallinen kansalainen, mä en ole lääkäri ja muuta. Mä voin vaan niin kuin sanoa sen, että mitä, mitä huomaan tämän suuren joukon lääkäreitä maailmalla, etenkin Suomen ja Suomessakin. Et esimerkiksi PSL ja muuta. Suomessakin on lääkäreitä, mitkä niin tätä käy läpi. Yleensä he on eläkkeellä, he ei ole enää systeemissä kiinni, koska jos sä oot systeemissä kiinni, sä et voi voit harvemmin sitä puhua, mutta suurimpia suurin ongelma nähtävästi on tämä piikkiproteiini, mitä, tai siis onkin, et, jota tämä, kun tämä rokotehan toimii niin, että se laittaa siihen, tämä RNA-ohjeiden mukaan, niin solussa alkaa tuottaa piikkiproteiinia. Alun perin sen piti säilyä, että solkavaaressa sen alue ja sitten se piikkiproteiinituotannon piti lakata ja nyt me tiedetään ja CDCissäkin ja muualla on myönnetty, että sitä leviää ympäri Tätä lipidin nanopartikkeleita, mitä, leviä ympäri kehoa ja sitten pikkiproteiinia tulee vaikka missä ja sen tuotanto ei oikein lakkaa. Ja sitten on se, mitä on haastatellut näitä rokotteista vammoja saaneita ihmisiä, Jolla esimerkiksi hermostovaurioita ja sitten saattaa olla, että sydämen leposyke menee sillä yli sadan. Et joutuu käyttämään sydänlääkkeitä ja ne on hyvin ikäviä tarinoita – ja Suomessakin on arvio se, että hei, on varmaan useita tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia. Sitten ikävä asia, että kun tästä ei puhuta, niin sitten moni ei tiedä, että monilla on niin kuin, tulee jotain ongelmaa, mutta ei tiedä, että se ehkä johtuu siitä. Mihin ne arviot näistä lukumääristä perustuu? Nääkin se, mitä on näitä ihmisiltä haastatellut, niin mitä he arvioivat sitten taas, niin kuin mitä, mitä, on niin kuin someryhmissä ihmisiä mm. puhuu näistä ongelmista. Ja Eihän sitä oikein voi, kun meillä ei virallinen niin taho tutkin, niin ei voi täysin niin kuin sanoakaan, mutta sit se voi sanoa ihan varmasti, että näitä ihmisiä on paljon. Mm. Ja Sitten taas THL, kun minä sinne soittaa, niin pff, mä viime kesänä soittelin sinne yhdelle asiantuntijalääkärille, niin hän oli niin kuin sitä mieltä, että ei, ei ole olemassa vakavia haittoja. Että vaikka ihmiset on Fimeaan ilmoitelleet vakavia haittoja, niin ne ei ole vakavia. Koska, tuo, on, tuo on tosi mielenkiintoinen senkin takia, että nämä me on ilmoitetut haittavaikutusraportit, niin niistä muutamat tuhannet on tota, terveysalan työntekijöiden lähettämiä raportteja, niin. koska se siinä systeemissä oli myöskin se mahdollisuus. Eli niistä mm. jostain 11 000 raportista, mitä sinne lähetettiin, niin joku 2000 oli mm. oikeiden mm. ihmisten arviointia, jotka tekee sitä työkseen, niin aika joista siis näin vakaviksi laskettiin yhä jotain satoja. Joo. Mutta toi mun mielestä to, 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 tota ei ole kerätty tai sinne ei ole täytetty mitään. Oikeastaan sen, sen, jälkeen, kun toi käytännössä kaikki keskustelu tästä pandemiasta niin kun, loppui aika yllättäen. Joo. No se etenkin Suomessa ulkomailla ulkomaillahan sitä nyt niin kuin, jos Twitteriä seuraa, niin Mm. Japanissa oli yksi, siellä oli yksi ryhmä, yksi professori, joka on niin kuin huutanut ihan suoraan, että tässä on ihan hirvittävä vahinko tapahtunut. Ja on, siis ton, se on tietysti niin kuin hirveän ikävä puhua. Siis on miljardeja ihmistä ihmisiä saanut näitä rokotteita ja ne vaikutukset on. Okei, no se, semmoinen, tiedän kun Dennis Ranko teki hiljattain tutkimuksen, jossa hän arvioi se tiettyjen maiden niin kuin datan mukaan arvioi, että hänen arvioinsa mukaan 17 miljoonaa ihmistä olisi kuollut näiden rokotteiden vaikutuksesta maailmassa, mitä on tietysti pakko olla arvio, mutta se tarkoittaisi niin kuin suurin piirtein 1 000, mm. olisi menettänyt henkensä. Sa saattaa hyvin pitää paikkansa. Mutta se pointti on se, että kukaan ei lähde, mikä virallinen taho ei nyt tällä hetkellä lähde tutkimaan tätä asiaa, pitääkö se paikkansa ja siis jos on jo tämmöinen epäilyn, niin siis meillä niin edelleen näitä annetaan. Se on mun mielestäni ihan täysin rikollista. Se rikoksen laajuus on niin laaja, että me on vaikea sanoa, kuka on niin vastuussa, mutta siis nämä moni asiantuntijoista on mieltä, että näitä olisi pitänyt koskaan antaa, ja koko tämä mRNA-teknologia on täysin epäonnistunut. mm niin sitä, sitä ei pitäisi käyttää ja se verran, kun on näin paljon epäilyä. Siis me, me, tämä on yksi näistä, mitä plus minusmerkki on toisinpäin. Että niin lääketiede on ainakin toiminut niin, että jos epäillään jotain, että jostain tämä niin silloin keskeytetään ja ruvetaan kunnon tutkia ennen kuin jatketaan. Niin nyt tämä toimii niin, että sinä, joka olet on saanut ongelmia tai väität, että niitä on, niin sun pitää tuoda tämä todistusaineisto mm. esille ennen kuin se virallinen taho myöntää. Niin se, se on aivan täysin väärin. Tässä vaiheessa me niin on tultu niin pitkälle ja tämä on niin kiinnostavaa, että me voitaisiin antaa sulle yksi lahja. Mm -hmm. Eli mm -hmm. minä annan ja Arni, Kyllä. You your part. Joo, se lahja on Havukello. No. Havu on oululainen perheyritys, jotka valmistaa puisia kelloja. Se on vähän tiukas siellä, mutta yeah. sen saa kyllä sen pois <laughs> sieltä. Se on Havuvirta, joka mm. on meidän mielestä tosi kaunis musta puinen rannekello. Ja. ja havulta löytyy eri värisiä, eri kokoisia ja toi taitaa unisex, mutta löytyy myöskin mm. ä, naisten kello ja korvakoruja ja puisia rusetteja. Mm. Ja koodilla HK15 tuet tämmöistä kestävää kelloyritystä, sekä yritystä, kyllä, että meidän, meidän riippumatonta journalismia öö, ja saat kaiken kaupan päälle 15 prosentin alennuksen kaikista Havu-tuotteista. Eli koodilla HK15 saat 15 prosentin alennuksen. Tolleen kiteytetysti. Ja se osoite on havuwatches.com. Joo, kiitos. Tämän. Tämä että on hienoa. Mäkin osaan, että on niin ihmisten pitäisi tehdä enemmän, se saa enemmän käsitöitä. Että mä olin tota, tein ennen tätä, oli, oli vähän aikaa, kokeilin olla puuseppänä ja tein semmoisia höyrytaivutettuja tota, tablettitelineitä. No, laitan myöhemmin. Se on, se, on, se on vähän vaikeaa ajaa, mutta sitä, sitä, pystyy sitten siihen saa siitä työkalu, missä on piennetty tai suorannettu Joo. ja on takuuta ja on kaikkea hienoa. höyrytaivutettu sehän on se on mielenkiintoinen. Tota Joo, se aika on. vähän käytetty tekniikka. Joo, en mä innostu tekniikasta, mutta siinä nyt sitten niin kuin kävi niin, että se ei välttämättä se höyrytaivutus ollut, ollut siinä tuotteessa niin, kuin niin paras mahdollinen. Se on. Mistä muuten niin kuin tota, koko tätä, se, se kävi tämmöinen kuin efektien, näitä efekti, näitä mm, Concorde-efekti. Yes. se palaa näihin tota, ro mitä mä luulen kanssa on tapahtunut, että kun tämä mRNA-teknologia on semmoinen niin kuin hieno teknologia – niin mä luulen, että yksi, mikä tätä niin kuin järjettömyyttä ajaa, että tästä edelleen käytetään, on niin kuin se, että kun on niin, paljon panostettu ja Nobelkin on annettu ja muuten, niin, mm. että niin kuin, että tämä meidän teknologia Samoilla niin, Ja tämä meidän teknologia usko, että jotain uutta ja hienoa, tiedemiehet mitä valkoisissa valko, siis takeissaan suurissa yliopistoissa tekee, niin sen on pakko olla hyvä, vaikka siitä tulisi niin kuin, vaikka se tuottaisi minkälaista vahinkoa. Niistä ei vaan niin kuin haluta nähdä. Että se, se, oli vähän niinku se sama kävi siinä se mun höyrytaivutetun tablettitelineen kanssa, että mä ajattelen, että tämä on niin siistiä tämä höyrytaivuttaminen, että tämä on pakko tehdä näin. <hysy> mutta sitten kuitenkin osa niistä tuotteista vähän levisi takaisin ja muuten, että ei, sitten, ei sitten niin kuin sen teknologian takia myytäväksi tuotteeksi ollut. No mutta sä, sä opit virheistä, <hysy> ja toivotaan, että muutkin maailmassa oppii virheistä. Joo, niinpä. Joo, sitä on syytä toivoa. Joo, no, kiitoksia tästä. Ole hyvä. Kiitos kun tulit. <hysy> Toinen, milloin mitattu paljon, on, on, on lääke lääketieteessä ollut se, että jos joku lääke tai hoito aloitetaan ja vaikka 500 ihmistä kuolee, mm. niin ihan sama, miten paljon sitä on annettu. Vaikka olisi nyt miljoonaa ja miljoonasta 500 sekin niin. niin se pysäytettäisiin välittömästi. – Joo, niin on niin, in case, in case löytyy kyllä myöskin vasta-esimerkkejä, mutta monen lääkkeen kohdalla on toimittu juurikin noin. Mm. – Puhutaan tota noin, aika monet tällaiset just tätä pointit just pohjautuu siihen, että on tavallaan itsenäisiä lääkäreitä tai entisiä lääkäreitä, jotka on kattakin omia tutkimuksiaan ja sitten ne on muodostanut myöskin ryhmiä. Eli mm. ne on, kuten no, monta kertaa just manny, niin kuin, että on tuhansia lääkäreitä, jotka mm. sanoo näin. Mutta sitten kuitenkin tällaisen peruskansalainen näkökulmasta, mä, voin tosi hyvin uskoa, että 80 miljardista ihmisestä niin voi olla tosi paljon myös tyhmiä lääkäreitä. Voi olla tosi mm. paljon myös lääkäreitä, jotka elää jossain omassa, omassa illuusiossaan. Ja sitten kun katsoo esimerkiksi, no se mitä, se mitä Yle on tehnyt, Ylehän teki tämän, sulla on varmaan omia mielipiteitä siitä, mutta minun totuuteni dokumentin, jossa on näitä tällaisia korona, äh, niin, koronakriitikkoja, mm. joita sitten yksi on lääkäri ja se vaikuttaa siltä, että silloin joku täydellinen mental breakdown sen, Kivivuori. Niin, sen Päs, sarjan niin. aikana, että se tanssii jossain Ruoholahdessa lavalla. Ja, mm. Niin että niin kuin, niistä aika monista tämmöistä henkilöistä, jotka on kaikista äänekkäimpiä, ää, haluaa kaikista äänekkäimpiä, äänekkäimmin tuoda näitä haittavaikutuksia esille, niin ne ei anna itsestään hirveän ja hirveän luotettavaa kuvaa. Niin periaatteessa miksi mä en mieluummin uskoisi vaikkapa WHOta, kun se oletus siinä on, että se on meidän maailman kansainvälinen yhteinen organisaatio, jonka tarkoituksena on kiteyttää vaan se kaikista tärkein tieto. Hmm. Niin, niin mäkin ajattelin ennen tätä, että siis totta kai, hmm. että sinne, se ajatus, että sinne huipulle keskittyy se paras tietotaito, niin joo, se, se on kyllä karvasti huomannut, että se ei pidä paikkaansa. Ehkä sinne keskittyykin, mutta sinne huipulle keskittyy myös korruptio. Että meidän mielenkiinnä näitä plus-miinusmerkki-asioita, plus, niin WHO ohjaa, no me voidaan siihen palata myöhemmin, kun tämä WHO on pandemia, se on nimittäin aidosti todella suuri uhka, kun tämä homma tulee jatkuu. Mutta joo, palaten tuohon, niin joo, etenkin Suomessa on, se, se, oli jo aika huono se dokumenttiohjelma ja Su, Suomessa on ihmeen vähän lääkäreitä, jotka uskaltaa puhua, että kivivuori on sydämellinen tyyppi, mutta hän on niin kuin tosissaan... Ja sanotaanko, niin kuin, että tässä kun sä vuosikausia puhut jotain yksinäisesti, käyt jotain asiaa vastaan, niin kyllä moni, moni alkaa mennäkin vähän sekaisin. Ja sitten toinen, toinen tämmöinen niin kuin psykologinen juttu, niin huomannut, että moni näistä lääkäreistä, jotka nousee vastaan, siis se, että sä nouset isoa konsensusta vastaan, niin se moni ihminen yleensä saattaa ollakin vähän eksentrinen. Mm. Et se on aika kova homma, kun kuuntelet haukkuja ympäriltä. Me, meillä on siis tämmöinen kollektivismi, ja si, siihen, että siis su, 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 suurin ongelma tässä on nyt se, että kun just sieltä ylhäältä, WHOsta ja muualta, on tähän yhteiskuntaan tullut isoja valheita, ja sitten monia asioita, niin kuin sitä että siis. siis se oli niin voimakasta tässä pandemia alusta se juttu, että kaikkien pitää ottaa rokote ja se pitää tehdä yhteisesti, yhteisessä rintamassa. Niin sitten tämä tauti lähtee pois. Ja vaikka se aika nopeasti kävi ilmi jo siinä kesällä 21, että ei olekaan näin. Mäkin jäin niin katsoa, että okei mä en ota tuota rokotetta. Podcasteista kuulin tätä disinformaatiota, että se ei välttämättä ole ehkä ihan hyvä, että jos se on näin nopeasti tehty, että mä katsoin, miten Israelis menee ja sitten katsoo, että aha, ei se näköjään estäkään tauteja, että se niin, kuin, niin okei, ei ole sitten mitään järkeä ottaa, ottaa tätä. Mutta silti sitä niin kuin jauhoittiin tätä asiaa, että kaikkien pitää se tehdä, että päästään mahdollisimman suureen rokotekattavuuteen. Niin tämä tämmöinen niin kuin kollektiivinen hulluus al alkoi pyöriä eri puolilla. Ja ja mä luen su suurin tekijä siinä on taustalla just se, että kun nousee tämmöinen yleinen käsitys siitä, että mikä on hyvä, hyvä asia ja mikä on huono asia. Että se on aika, aika kova, kun mä, mäkin olisin MOT-haastattelussa, kun tehtiin se juttu minusta, että ihminen, joka luottaa loislääkkeeseen eikä rokotteeseen, kun mä menin tekemään juttua siitä, että puhutaan tästä, että ei käytetään, niin sit se kääntyi se juttu siihen, että on ihminen, joka ei ota rokotetta, kun mä tulin sanoneeksi, että mä en ole vielä ottanut rokotetta. – Se on muutenkin jännä, koska Joo. siinä Yle-artikkelissa painot, painotetaan siinä artikkelin aikana kyllä mm. sitä, että ainakin siinä kohtaa sun mielipide oli, että, että jos ivermektinejä ei olisi, niin, niin. olisi ottanut rokotteen. Ja jos vaan saisi parempaa näyttöä, niin ottaisi rokotteen. Joo. Mut sit kuitenkin se otsikko, se minkä muovaa suurman osan mielipiteen mm. oli tällainen mm. mustamaalaus, suuresta mm. epäilijästä, mm. joka on vähän hörhö ja haluaa käyttää Joo, niin. hevos, hevos, hevosin käyttävää Hele. loislääkettä, joka on Aatamin aikainen. Mm. Niin oli musta hyvin, hyvin jännä tai jännästi spinnattu. Tu tuossa tää Eero on M.O.T. toimittaja hän kyllä teki siitä tuota sanoisin, että hän teki sitten varmaan niin neutraali jutun kuin uskalsi. Se, se, itse artikkeli on joo. mun mielestä suht reilu. Joo. Se on vaan se otsikko. Ja se, se, ajan. se jopa levisi Japaniin saakka, tota, että, sitä, että hei, täällä on näin semmoinen media tehnyt tämmöisen jutun, hmm. joka, jossa niin kuin puhutaan suoraan niin kuin epäilään. Että se, se, oli ihan poik poikkeuksellisen neutraali siihen aikaan. sit pisteet hälle. Mutta se, se just osoittaa se, että miten, mut se, jutussakin just se, miten toi media nyt toimii, kun just se, että kun se valhe on siellä ylhäällä, FDN sivulla lukee justi, että älä, älä käytä tätä hevosten matolääkettä, se on vaarallista, vaikkei se ole. Niin jos olet ison median toimittaja, niin se on pakko viitata siihen, että täällä kuitenkin lukee näin. Mm. Niin jo tämä asetelma pitää, pitää sen niin kuin myllyn pyörimässä, että aina kun jos joku varteen otettava toimittaja tekee sen jutun, niin sen on vedottava siihen varteen otettavan tahoon siellä ylhäällä siellä hierarkia yläportailla. Ja jos siellä, siellä on valhe nettisivuilla, niin se on vaan niin kuin pakko siteerata. Miksi sä uskot, että sä, sä toimit tässä ja muutkin, jotka jakaa näitä ajatuksia, niin toimivat tässä jotka tarjoaa eri, ikään kuin eriävän mielipiteen siitä valtavirrasta tai siitä, mm -hmm. mitä instituutiot äh, tuo esille viestinnässään. Miksi sä uskot, että teistä ja susta puhutaan saloittoteoreettikoina? Vaikka mä tiedän, että sä et tykkää siitä termistä, niin mm. tämä on, on se yleinen termi ja sitten yleensä myöskin kun mm, tuo tällaisia vaihtoehtoja tai edistää toisia ajattelua, niin se herättää myöskin tosi suuressa osassa sitä 99 prosenttia, joka on valtavirran mukana, niin se herättää niistä tosiasiassa vahvaa arvostelua ja jopa vihaa. Mm. Niin kuin sanot, sanot, että säkin oot saanut paljon törkyviestejä. Mm. Missä luulet, että tämä kaikki johtuu ja miksi? sinä olet leimautunut salolitto teoreetikoksi. Joo, se on se ensimmäinen artikkeli, ja mä sen nimen, että ja miten THL-ohjeet tekevät minusta salaliittoteoreetikon, että sen, niin kuin itse aloitin sen Pelin siinä, mikä ei ollut ehkä järkevää. Se, se, on ihan kamala se sana. Se on nyt selvästi semmoinen sana, mihin ihmiset pakenee sitä, että kun kohtaa jotain epämiellyttävää, kun tämä tilanne, se, että on se, se, jo sen kohtaaminen, että yhteiskunta on niin, kuin niin, pahasti vinossa ja niin pahasti rikki ja että meidän viranomaiset on käytännössä niin kuin jo kolmen vuoden ajan pysyneet hiljaa ja media siitä, että tämmöistä tapahtuu. Niin se on niin, niin paha kohdata, että ihmisten on selvästi niin kuin helpo ottaa se salaliittoteoreetikko sana ja pistää johonkin laariin, että sä oot hörhö, kun sä tästä puhut. Ja tätä niin kuin tukee toi, sanotaan, että siis tässä maailmassa on todella olemassa tämmöinen niin kuin sensuuriteollinen kompleksi. Tästä oli hiljaa, hiljaa sitten yksi hirveän hyvä haastattelu Take Kassonilta, tämmöinen ihminen kuin Mike Benz, mm. joka kävi läpi sitä, että miten, mikä tässä taustalla on siis, että kun meillä on tämmöisiä koneistoja, jotka antaa niin kuin medialle ohjeita, että mistä, mistä on luvallista puhua, että Trusted News Initiative on yksi. Joo. Ja sitten on näitä faktatsekkausfirmoja, jotka on niinku yksityisiä järjestöjä, joihin sitten niinku valitaan selvästi tietyllä poliittisesti värittyneitä ihmisiä, jotka on niinku lähtee valmiiksi käymään pyhää sotaa disinformaatiota vastaan. Niin, ja sitten someyhtiöt on siinä mukana, niin että sitten ihminen kun törmää tämmöiseen mun kaltaisin tai jonkun muun näistä tuhansista ihmistä, jotka yrittää puhua totta. en mä mielestäni levitä mielipiteet, vaan yritän niin kuin varoittaa ihmisiä, että hei, asia on oikeasti näin. No se oikeasti on näin. Niin, niin nä näitä ihmisiä on niin kuin helppo löytää semmoinen lohtu siitä, että kun ne googlaa sen, niin sit vaikka otetaan vaikka semmoinen lääkäri kuin Peter McCullough, joka oli ensimmäisiä, joka, joka alkoi nostaa tätä koneistoa vastaan. Niin jos sä googlaat hänet nyt, niin sieltä löytyy vaikka kuinka paljon artikkeleita, että miten hän on disinformaation levittäjä ja mi mitä tahansa, että mitä vaan haluat nähdä, niin löytyy sitä ensimmäisenä. Niin ihmisten, ihminen saa sitten siitä helposti semmoisen helpotuksen, että okei, okay, olikin taas tätä juttua. Ja näin se homma toimii. Ja niin on yksi sana siitä, Vaikea tässä on vaan taustalla se, mun nähdäkseni, että meidän maailma on niin paljon rahan ahneuden ohjaama, että ja suuret keskusjohtoiset instituutiot menee väistämättä tämmöiseen tilaan. Ja, ra ja, rahasta ja ahneudesta puheen ollen, niin sulle tässä on aika vähän taloudellista niin. <tota, niin insentiiviä, mutta paljon vähemmän olisi jollekin lääkärillä. Niin. Yleisesti ottaen ihan vaan sen takia, että niin monet ihmiset on menettänyt työnsä. Samalla mm. tavalla kuin akatemiassa esimerkiksi Tietyissä yliopistoissa vaikka D-Itä vastaan ää, taisteleminen on ihan turha taistelu sen takia, että siinä sä et saa mitään, mutta sä voit menettää sun työn. Mm. Niin toi ehkä olla yksi mittari sille, että ää, kuinka todennäköisesti joku, joku valehtelee. Mm. Ja se pitää olla aika iso varmuus, erityisesti juuri lääkärinä, jos sä yrität lähteä tuollaista valta valtavaa valtakoneistoa tai median konsensusta vastaan puhumaan, mm. niin todennäköisesti sun näytöt tai tietopohja pitää olla parempi. Mm. No, lääkärillä, on ehkä... ihan, lääkärillä on varmaan keskimäärin ihan hyvä pesämuna myös, minkä päällä sitten jäädä. Mm. Kyllä, se voi antaa turvaa, turvaa myös. Eikä se nyt ole myöskään niin vaikeaa, jos sä saat vaikka viisi, vi, tuhat ihmistä tilaamaan jonkun sun uutiskirjeen tai tukemaan sua Patreonissa jollain hmm. muutamalla eurolla, niin kyllä se aika nopeasti, ei tietenkään, mä en, mä en väitä, että nämä tuhannet lääkärit kaikki on siinä onnistuneet, hmm. mutta kyllä esimerkiksi mä en, mä en tiedä laskuttaako kukaan näistä, näistä palveluista mitään vai, tai kerääkö ne jotain Substack-lahjoituksia, varmaankin kerää, koska hmm. se olisi se, miten mä, <laughs> mä toimisin heidän roolissaan, että sen hmm. homman saa hmm. jotenkin kestämään, hmm. mutta on siinä niin kuin varmasti tietenkin kaikista tunnetuimmille myös jokin kaupallinen insentiivi, niin ei sekään tavallaan, vaikka tälle, onko se Campbell, josta George Campbell on, joo, sehän on niin. niin kuin... Hänellä ei välttämättä ole sellaista niin suoraa kaupallista insentiiviä, mm. niin kuin sanoit, mutta varmaan aika monella on, ja vähintäänkin siinä on huomio, on vähintään yhtä arvokasta kuin mikään kaupallinen Puh. raha, minkä mm. sä voit saada. Mä, mä haluan sanoa vaan tuohon vielä, että et, <laughs> meidän, meidän niin kuin, vasta puheluksi, niin tosi usein ihmiset, jotka ää, huomaa tai joutuu, joutuu median mustamaalaamaksi, niin on semmoisia, jotka ei ole sitä ollenkaan olettanut. Mm. Myöskin, no Brett Bret Weinsteinikin on tästä esimerkki, joka mm. vain tota, kummallisten sattumien summana ää, päätyi yliopiston niin hulluuden kohteeksi, hmm. mutta yes. äh, hän on tietyllä tavalla parhaasta päästä niitä esimerkkejä, että jatkuvasti tulee ihmisiä vastaan, jotka juurikin on menettäneet työnsä, jota, josta he pitivät hyvinkin paljon, josta on kirjoitettu hirveästi ikäviä artikkeleita, jotka on sitten saanut vihapostia, jotka on ollut ihmisiä, jotka ei ole ollenkaan olettanut, että tämä olisi se hmm. lopputulos, sanonut yhden niin kuin, väärän sanan, josta se lumipallo on lähtenyt pyörimään. Koronan kohdalla näitä, mä en osaa arvioida kuinka paljon näitä on, mutta tosi monissa muissa ilmiöissä ainakin, niin tämä oli vaan vasta-argumentti siihen, että se rahallinen insentiivi on välttämättä se jota moni osaisi odottaa, kun ne lähtee puhumaan valta mediaa vastaan. Ei, ei, ei varmastikaan. Siit tästä, mutta kuitenkin sä esimerkiksi äsken puhuit siitä, että WHO saa myös se Ongelmat sinne saattaa kiteytyä sitä tietoa, mutta sinne kiteytyy myöskin sinne ylhäälle korruptio. Mm. Niin onko tässä sitten kuitenkin jonkin, jonkin näköinen salaliitto, jota meidän, mm. josta meidän pitäisi puhua? Niin, mikä on, onko salaliitto sitä, että se koneisto niin kuin toimii se periaatteella, että siis näin Pfizer, Moderna ja nämä muut yhtiöt on tehnyt jo valtavasti rahaa. Ja sitten jos pääsee tähän, niin kuin, mitä WHO on ympärillä. Ja Gates Foundation, koska se on siinä yksi, mikä rahoittaa. Niin tota Gates Foundation on siis Bill Gatesin. Bill Gatesin, joo. Okay. Niin, sehän on niin kuin Bill Gates, ja hänen foundation on jo pitkään rakentanut WHO ympärillä. Tämmöistä niin verkostoa, missä hyvän tekeväisyysjärjestöjen kautta autetaan eri valtioiden terveysviranomaisia siinä. Mm. että Sitten kun tulee pandemia, niin meillä on niin tämmöinen valmis rakennelma, että, että saadaan nopeasti rokotteet teille ja muuta. Ja sitten on nämä valmiit byrokraattiset ohjeet, miten toimia sitten kun niin tapahtuu. Niin onko kaikki salaliitos mukana, niin on tietysti Suomessakin niin kuin THL ja muuten ne, nekin vetoaa WHO. Ja taas tulee tämä ongelma, että kun on siinä yhteisessä kollektiivisessa järjestelmässä mukana, niin näyttäisi oudolta. Jos joku THL yhtäkkiä sanoisi, että nyt me ei enää kuunnella VHOta. Kun taas esimerkiksi Afrikan maissa, niin jos palataan näihin lääkkeisiin, niin silloin no. on esimerkiksi Senegalissa niin tota on yksi paikallinen ylilääkäri, niin siinä on, siinä on hauska artikkeli ja sanoo, että me ei kuunnella WHOta. Hydroxychlorokin toimii, me käytetään sitä. Ja mistä mä niin usein käyttänyt. Ja että jos tuossa taas, että nämä niin kolmannen maailman maat ei ole kiinni tässä systeemissä. Mutta niin tämä on niin yhteensä muodostunut verkosto tämä länsimaiden järjestelmä, jonka niin kuin yksi keskus on tämä WHO, jota, jossa nähtävästi, en mä keksi mitään muuta syytä kuin, että vaikuttaa hyvin paljon nämä lääkeyhtiöt, niin sanottu Big Pharma, ja se toimii Bill Gatesin yhteydessä, ja nähtävästi se, miten taas niin kuin Gates siitä hyötyy, en, en, tiedä, onko mitä Gatesin päässä liikkuu, ymmärtääkseni näistä asioista, onkohan todella niin kuin, sen takia, että sai kermakakun joskus naamaansa, niin tappamassa koko ihmiskuntaa kostoksen siitä, niin kuin jotkut sanoo. Vai mistä on kysymys? Mutta jos on, niin kuin katsoo häntä, mitä hän niin kuin puhuu ja muuten, niin hyvin epäilyttävältä se alkaa vaikuttaa. Vai onko se vaan niin kuin, niin kuin hän haastattelussa sanoi, että rokotukset on hirveän hyvä bisnes, että tästä tulee niin 20-kertainen voitto. Niin. Että hän niin kuin, si sijoittaa lääkeyhtiöihin ja sitten samalla toisella kädellä sitten niin kun ohjelmoi, kun hän on ohjelmistosuunnittelija ollut, niin ohjelmoi maailmaa siihen, että kun tulee pandemia, niin sitten näissä samoissa yrityksissä, mihin mä oon sijoittanut, niin sitten tulee valmiiksi lääkkeet ja rokotteet. Ja sitten on vielä tämä kolmas kuvio WHO on ympärillä, tämä Gain of Function tutkimus, niin koska nyt kanssa mitä mä niin uskaltaisin, mitä pitäisi ihmisten ymmärtää, että tämä tämä pandemia on, on keinotekona ja laboratoriosta todennäköisesti Wuhanista. Ja sitten on niin kuin enää mielestäni aika järjetöntä lähteä kiistämään, että siinä on niin selviä merkkejä siitä. Siihen tämä on yksi niistä tavallaan, on muutamia semmoisia iso, isoja kysymyksiä, jossa äh, puhu, on, tietyt ihmiset on yhtä asiaa, ne on maalattu – ikään kuin salaliittoteoreetikoiksi mm -hmm. tai disinformaation levitteiksi. Ja sitten hitaasti se sama tieto on otettu mukaan myös aika valtavirta mediaan. Mm -hmm. Ja nyt mm -hmm. tämä labrasta karkaaminenhan alkaa olla yksi niistä, että sitä ei oikein edes joo. hirveästi kyseenalaisteta. Josta muuten Brett Weinstein oli yksi, joka ensimmäisenä joo. sitä laajasti esitteli. Joo, niin on. Se on. Joo, siitä oli kyllä niin sellainen niin kansalaisjournalistien ryhmittymä nimeltä Drastic, joka alkoi sitä kaivella siinä aika alkuvaiheessa. En mäkin luin niitä. Se, se, niin kuin, sekin on toski aiheessa, niin mikään ei ole niin kuin, sillä tavalla salaliittomaisesti piilossa. Kaikki patentit ja kaikki niin kuin, asiat on esillä. Se ongelma on vaan se, että kun meillä on journalismia ja sit on niin paljon, niin sitten niin jutun tarinan tekeminen on hirveä työlästä. Media-ihmisille ei ole siihen aikaa. Sitten ne ei uskalla tehdä sitä, koska se on se salaliitto. Hmm. Ja siis esimerkiksi toi Anthony Fautsin tämä sähköposti episodi, niin se on, on aika hauska, että kun tämä, niin pandemia alkoi, niin siinä on, se on niin muutamia nimiä, on semmoinen on niin Welcome Trust on, ja sitten on ecohealth Alliance, jotka on näitä hyöntekeväisyysjärjestöjä, jotka kiertää ympäri maailmaa, Ka kaivellen tota, etsiä lepakkoluolista viruksia ja kaivelen kamelin kakkoja ja muuta yhdistele viruksia. Ja sitten näitä laboratorioita oikeasti on, myöskin Ukrainassa on. Ja siis on tässä on niin kuin ihan hirvittävän vaarallinen kokonaisuus käynnissä, että tämän gain of function tutkimuksen ympärillä, että sitä tehdään vähän eri puolin maailmaa. Gain of function tutkimus tarkoittaa siis mitä? Joo, se tarkoittaa sitä, että tutkitaan periaatteessa idea, idea, on siinä, että tutkitaan viruksia siinä mielessä, että mitä mahdollisesti vaarallista luonnosta voisi tulla, että luodaan niitä viruksia etukäteen, niin kuin ennakoidaan luontoa, jotta meillä on sitten rokotteet ja lääkkeet valmiina. Toinen ei itse asiassa välttämättä niin pahalta. Ei, mutta sitten kun sitä tehdään paljon ja samalla voidaan tehdä bioaseita, ja sitten tietysti tämä niin herättää insentiivi, että hei, nyt kun mun on tämä virus, jos mä päästän tämän vapaaksi, ja sitten meillä on kumminkin nämä rokotteet valmiina, ja herää aika iso mahdollisuus bisnekseen, miltä tämä kyllä niin kuin oikeasti nyt näyttää. Että esimerkiksi tuossa, mä oon nyt tällä hetkellä, tein dokumentin, jota yksi ihminen sitä leikataan nyt, niin joka liittyy tähän WHO-tautiin X. Kun nythän siellä hoidetaan Tedros Ghebreyesus okei, että kohta tulee tauti X ja SARS-CoV-2 COVID oli edellinen tautiaksi, mikä tarkoittaa tautia, mikä nyt on niin yllättävä tauti, joka tulee luonnosta. Ja johon me sitten joudumme nopeasti vastaamaan näillä rokotteilla, mitä on Gates Foundationin avulla valmiiksi tähän valmisteltu ja mistä niin heti kelahtaa miljardia tiettyjen isojen yhtiöiden tilille. Ja, ja tätä pandemia tulee niin ihan kohta, että siis seuraava. Eli se, tauti ja X on, on tämmöinen niinku projektinimi, val, sille, että joo. valmistaudutaan johonkin, oletetaan, että tulee jokin seuraava pandemia. ja se on... rakentaa niitä systeemejä sen torjumiselle. Niin, mikä kaikki tietysti kuulostaa hyvältä, että täytyy mm. torjua sitten, kun se luonnosta tulee pandemia, mutta... Kyllä, tai vaikka me... labrasta, niin jos niin, on tauti, joka vaikka, tappaa ihmisiä. Vaikka, niin vaikka, sitten... vaikka jo toiset laittaisivat, jos olisi vaikka biosodan käyntiä. Tässä on tässä on aika monen niin vielä edessä, tuota, kun tätä käydään läpi, niin tämän tutkimuksen Mä en niin esimerkiksi käyn yhden, mitä siinä dokumentissa on. Nauskaa, vuonna 2014 Yhdysvalloissa, kun tehtiin tätä tutkimusta eri laboratorioissa, siellä kävi jo niin, niin paljon onnettomuuksia, että siis esimerkiksi tuli saajaslehdessä lehdessä niin aika hauskoja juttuja, vaikka karmivia, mutta että jostain jossain laboratoriossa vanhan jääkaapin taustalta löytyy putkiloita, missä on perna niin kuin vanhentuneita ja mitä ei jos pitänyt olla siellä, jossain kaatu joku iso sammio, jossa on biohasadia ainetta. Ja siis, että siinä alkoi olla niin, niin paljon hasaditilanteita, että se päätettiin lopettaa tämä tutkimus Yhdysvalloissa, silloin aika kiino, ki, kiinnostava tilanne, mitä mä siihen dokumenttiin laittan, niin oli 2014 järjestettiin semmoinen konferenssi, missä nämä virologit kamppaili siitä, että keskustelivat, että pitääkö sitä tutkimus jatkaa. Kun se toinen aspekti on just se, että osa on sitä mieltä, että meidän pitää tutkia, että mitä luonnosta voisi tulla, jotta meillä olisi ne lääkkeet, rokotteet valmiina sitten kun tulee tämä pandemia. Ja osa on sitä mieltä, että tämä oli riskialtista luoda näitä viruksia, että mitäs jos ne pääseekin vapaaksi. Hmm. Ja se aika Siinä on tämmöiset virologit kuin Ralph Barrick ja Philip Dormitzer, jotka ovat siinä keskustelussa, niin tämä Dormitzer sanoi just tätä, että mitä on nyt tässä sars 2 viruksessa on tämä piikkiproteiini, niin siinä on semmoinen kuin furin cleavage site, joka on tämän piikkiproteiinin kahden osan semmoinen tämmöinen, ei nyt vähän sitä kun mm. ole maalikko, niin anyways, se on kumminkin niin kuin geneettinen pätkä koodia, jolla manipuloimalla... Saadaan niin kuin, tarttua ihmiseen tämä koronavirus paljon paremmin. Ja hän, sanoi, että, hän sanoi siinä, että me löydettiin tämä justiin tällä niin kuin, Gene Function-tutkimuksen avulla. Ja sitten hän sanoi myöskin, että tämä on niin vaarallinen tämä Fure site, että tätä ei pidä missään nimessä niin käyttää missään tutkimuksessa enää. Niin sitten, sitten jos toinen sanoi, että no eikö tässä ole on nyt ongelma se, että kun te olette käyttäneet sitä jo, kun te löysitte sen tämän tutkimuksen avulla. Niin tässä on mun mielestä ydin, että kannattaako meidän niin kuin penkoa näitä viruksia ylipäänsä maailmanlaajuisesti ja luoda näitä potentiaalisesti vaarallisempia viruksia koko ajan, vai pitäisikö antaa se luonnon vaan olla rauhassa? Siinä on luultavasti jo, jotain argumentteja myös sen puolesta, että jos länsimaat ei tutki niitä, niin tutkiiko sitten jotkut vihameiset maat? Niin, tämäkin on sitten, ja, ja sitten se hulluus tässä jatkuu, että sen se, yhdysvaltalaiset, siis, tämä tutkimus siirtyy kun se kiellettiin vähäksi aikaa vuoteen 2017 asti Yhdysvalloissa ja siirrettiin sinne vihamieliseen vihollismaahan, eli Kiinaan, Wuhanin laboratorioon. Mm. <laughs> Mistä tämän, niin tämä, Robert Malonekin sanoi, että se on niin täysin pähkähullua. Et plus, että se niin tietotaito annetaan vihollismaalle, joka mahdollisesti tekee bioaseita. Tehtiikö se bioaseita? Onko tämä cov 2 bioase, joka pääsi vapaaksi? Päästettiinkö se vapaaksi? En tiedä. Mm. Ja mutta joka tapauksessa kuitenkin palaten siihen 2014 paikkaan, niin tämä Barrick, on, hän on virologi, joka on niinku pitkään tutkinut koronaviruksia. Ja kieltämättä, niinku, siis näissä virologeissa näkee, että ne on hirveän innoissaan näistä, tästä viruksesta, että hei, mä saan niin niinku vielä vähän niinku helpommin tarttuvan ja vaaraisemman. <coughs> <coughs> Viruksen. Nyt tämä Raffberg on töissä Modernalla ja sitten tämä Dormitz on töissä Pfizerilla tällä hetkellä. Mm. Ihan ne. osuvat paikat. <laughs> niin. Tämä on, on niinku, tämä kokonaisuus on, siis jos sulla on vähän semmoista niin Sherlock serokolmesia mielessä, niin näyttää siltä ihan ilmeiseltä se, mitä, mitä Ilmeiseltä tapahtuu. salaliitolta vai. Salaliitolta tai sitten vaan sitä, että on jokko ihmisiä, jotka niinku, jolla ei ole moraalista elkanankaan, mm. joka hyötyy asioista. Mm. Niin, onko me... se salaliitto? Lääkeyhtiö, se, että ei luota lääkeyhtiöihin, niin ei ole, ei, se ole. Mikä, se ei ole varsinaisesti mm. mikään, ei uusi trendi. Mm. Vaikka, se on ihan hyvä täällä, trendi. Niin, niin Sacklerin perheen yrityksessä, kun ne myi oksikonttineen, niin, niin oli paljon näitä eri lääkeyhtiöjä, eri FDA-asiantuntijoita, jotka sitten mm. eka, eka myönsi niille jonkinnäköisiä äh, näin, tällaisia alempia luokkia, että ei olisi niin addi addiktoiva lääke ja sen jälkeen sattumoisin päätyivät samalle, samaan yritykseen töihin. Mm. Tuollaisia niin suhmurointia, on se suhmurointia lääkeyhtiöissä, se ei ole mikään uusi juttu. Mutta onko se nyt niin, että kun mietitään, jos miettii, yrittää pohtia, että mik, miksi sä oot puhunut siitä, että on noisia, niin kuin ylhäältä päin tulevia vaikka valheita, niin kuin WHO sivulla on valheita, FDA sivulla on valheita mm. ja sitten myöskin tulee sieltä THL sivuille, niin yrittää miettiä sitä insentiiviä, niin onko se insentiivi sun nähdäksesi oikeasti lääkeyhtiöiden niin kuin raha, rahallinen lääkeyhtiöiden insentiivi mm -hmm. ja jos on, niin miten, miten, niillä, miten olisi mahdollista, että lääkeyhtiöllä olisi niin paljon valtaa, että ne olisi saanut oikeastaan lähes ainakin koko länsimaisen maailman pikkurillensa ympärillä. Ohan siis kukaan ei oikein näytänyt valvovan näitä lääkeyhtiöitä. Et sehän on silloin valtaa, että ne voi käytännössä tällä hetkellä kyllä tosiaan tehdä ihan mitä tahansa. Jos ei Yhdysvaltojen päässä ei ole mitään, se valvonta ei toimi. Siis FDA on ihan kumileimansi. Eli valvonta ei toimi, eli siis ne, pystyy maksamaan FDAlle vai miten se, niin, tai, mitä se tarkoittaa, että se valvonta ei toimi? No nähtävästi siellä, siellä niin kuin rahoitetaan FDAn toimintaa ja mm, sitten on sekin, että kun ihmiset työskentelevät samassa paikassa ja menee sinne valvomaan ja muuten, että kuinka paljon se riippuu sitten ihmisten keskinäisistä suhteista ja, ja, sitten siitä niin kuin yleisestä tunnelmasta, että ei saa olla rokotteita vastaan ja kuinka paljon ihmiset oikeasti uskoo sitten Siihen, että näiden lääkeyhtiöiden tutkimukset on ok, mutta, mutta ylipäänsä meillä on tässä yhteiskunnassa semmoinen tilanne, tuntuu, että kun siellä ylhäällä niin ihmiset voi puhua ihan mitä tahansa ja sanoa ihan mitä tahansa ja se menee läpi eikä missään oikein mitään tahoa, mikä valvoisi. Otetaan esimerkiksi tällä hetkellä on Bill Gatesiakin kohtaan on Intiassa, niin Intiasta päin on, ja Tetroskepri Jesusta, who johtaja. Ja oikeusjuttuja käynnissä. Mutta mihin ne menee? Mihin, nä näillä ihmisillä ja näillä yhtiöillä on niinku semmoinen paksu byrokratiakerros ympärillään. Ja sitten se suojaava media. ei, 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 se niinku, ei tuntuu, että ei niitä oikein pysäytä mikään. Mut onko se insentiivi siis lääkeyhtiöiden raha? mä luulen, että se on se ehkä, se, on no, niin ehkä moottori. Mm. Että lääkeyhtiöt tässä on, nyt jos mennään sitten niin kuin oikeasti, että mitä tässä on näiden pandemioiden kanssa ja mitä tässä niin kuin haetaan, niin on semmoinen niin kuin David, onko David vai Dave, Dave, Martin, joka on niin kuin sitä mieltä, että tässä on useammatkin pandemiat, että tässä on niin kuin pitkään jo toimittu näin tässä influenssoja ja siis koko lääketeollisuus on aika vuosikymmeniä ollut tavallaan niin kuin tämmöinen työkalu jonkin Muiden hyvin paljon ikävämpien asioiden hoitamista varten. Ja nyt kun tätä ajattelee, miten tämä yhteiskunta toimii, niin ei se välttämättä kauhean mahdottomalta tunnu. Ja kun ongelma tässä maailmassa nyt on se, että on niin paljon tietoa ja sitten asiat on kauhean siiloutuneet. Mm. Että ihminen on jossain virastossa, on töissä ja toteuttaa tiettyä tehtävää. ja ja että tavallaan just semmoinen pyramiidimainen rakenne, niin sieltä kun se on eri tavoin siiloutunut, että nämä, nämä tekee tätä ja tämä valvoo tätä ja instituutiot valvoo toisia ja muuta, niin sieltä ylhäältä kun sä saat syötettyä sen valheen sinne, niin sitten se koko koneisto, ne yritykset, jotka tienaa sille, että ne on niille hyödyksi, niin se alkaa vaan toteuttaa sitä ja ei sitä niin kuin hirviötä pysäytä mikään. Tämä on se, mitä se, miltä tämä niin nyt mulle näyttää. Mutta no, mi, mitä joo. siellä ylhäällä sitten on, no sitten tietysti päästään tähän niin no voidaan sitten VH-pandemiasopimuksesta. VH Voi, voidaan puhua siitä joo, mutta, ihan, ihan kohta joo. vähän. Mä mietin, mietin lähinnä sitä, että no tietenkin toi, toi mä, en, mä en muista näistä nimeä, mutta se, että monet, monet pandemiat olisi jo ollut jonkinnäköinen lääkeyhtiöiden keino tehdä rahaa, niin niin kauan kuin joku, <laughs> niin joku influenssa tai joku virus tulee luonnosta ja lääkeyhtiöt siihen valmistaa rokotteita, jotka mm. parantaa ihmisiä ja pitää ihmiset sairastumatta, niin kyllä mä sallin heille oikeuden tehdä sillä myöskin rahaa. Joo. Ei se niin kuin, että kysymys, niin tämä on, on hyvin, mi, miksi, miksi sitten vaikka, jos miettii tätä siltä kantilta, että tämä on Käytetään, käytetään termiä vaikka salaliitto tai joku tällainen systeemi jossa lääkeyhtiöt yrittää, yrittää koronan avulla ja sen avulla että juurikin kun se argumenttihan on siinä se että sen sijaan että yrittäisiin hoitaa niitä tauteja niin sulla on paljon paremmat tällaiset niin profit marginit niissä mm. rokotteissa mm. Kun ne, ja, ja kun ne pakotetaan NS, NS pakotetaan kaikille niin siitä pystyy tekemään paljon rahaa mutta eikö ne tavallaan riskit tuosta kiinni jäämisessä vs. sitten se muutamat kymmenet miljardit tai mä en tiedä kuinka paljon rahaa lääkeyhtiöt on täällä tehnyt, niin se mm. vaikuttaa jotenkin vähän huonolta niin kuin ottaa, koska lääkeyhtiöthän mm. on historiassa, ne on pärjännyt aika hyvin. Tarviiko, tarviiko niiden rakentaa jotain tällaista maailmanlaajuista, Ää, no mitä tässä on ollaan käsitelty. Et se on ehkä mulla se isoin kynnyskivi miksi, miksi toi, vaikut, toi, vaikuttaa musta niin tavallaan järjettömältä systeemiltä, että miksi kukaan yrittäisi luoda sitä. Niin, yrittääkö kukaan luoda vai, mutta siis nyt nythän riskejähän niille ei ole ja nehän on jäänetkin ne koko ajan. Niin. Tässähän ne on jäänetkin, ja moni ihminen puhuu, mutta silti mitään ei tapahdu. Ei, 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 he ovat jää, se, että se, että, ihmiset puhuu siitä, ei tarkoita, että he ovat jääneet Joo, kiinni. Joo, no, tässä ei ole mitään on kiinni jääminen. Että siis kyllä niin todistettu todisteet on siitä, että esimerkiksi niin tämä mrna injektio aiheuttaa, tämä mitä on paljastunut, että siinä, on niin DNA-epäpuhtauksia ja sitten sp 40 Geenit siis näyttää siltä, että ne lisää syöpäriskiä, aiheuttaa lisää syöpää. No onko tämä riski lääkeyhtiöille? Ei sinänsä, koska ne seuraavaksi on nyt nythän ne on valmistamassa niin mRNA-rokotteita syöpää. Päinvastoin. Se on no hyödyllistä. – Joo, mutta toi, se, se, mistä tässä kohtaa toi kiinni jääminen, mistä Matti puhuu, mm. oli se, että jos löytyisi sähköpostiketju, jossa löytyisi, että tämä äh, vaikkapa pandemian alkulaboratoriosta oli päätetty etukäteen, jossa oli etukäteen valmistettu nämä rokotteet ja sitten se oli, eli paljastuisi että tämä oli vaikka koordinoitu. Niin, – Tai paljastuisi paljastuis edes, että on ollut joku koordinoitu yritys tuoda, tuoda rokotteita esille sen sijaan, että tarjottaisiin hoitoja niihin tauteihin. Ja niin, sitten no, ja sit joo, no, paljastuisi, on... että on kuollut niihin roko- johonkin täysin haittavaikutuksiin, no, olisi kuollut no, miljoonia, niin toi on, toi on, toi on se kuolemantuomion olisi... vaativia rangaistuksia. No, Ähän mä sanoisin, että ne on paljastunut jo kaikki. Tästä on siis EU-parlamentissa ollut ja siis tästä puhutaan koko ajan. Mutta se mitä se on se paljastuminen, siis ne faktat on paljastunut ihan täysin. Tämä rikos on paljastunut ja se on niin moni että on... Kuka sitten on vastuussa siitä rikoksesta? Tässä ah, no tässähän se kysymys just onkin. Ja, si ja siksi tämä ei varmaan niin tue esiin. Et... Siis se... Tämä rokot rokotteen taustana, siis mikä nyt on näistä paljastuksista edelleen, niin sen Yhdysvalloissa rokotteen taustalla niin on oikeastaan niin kuin biosodan lainsäädäntö. Siis nämä FDA ja tässä on se, semmoinen suosittelen lukea, siinä on paljon on tämmöinen ukrainalaistaustainen lääketieteen asiantuntija, kun saa salaa typpova. On sitten penkonen. Tässäkään ei ole mitään salaista ongelma on taas, että niin kuin kaikki on esillä, mutta tota, ku, kukaan ei, jos sä puhut siitä, niin sä oot salaliitoteoreettikko, mutta ei ole mitään salaista. Et se la, lainsäädäntö tuossa, niin että tehtiin, kun tuli tämä warp, operaatio Warp Speed, niin, niin se... Joka se, oli ta, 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 Donald on, Trumpin... Joo, se, sen ohjastama. Se, että saataisiin ne rokotteet, mä olisin no, ja joo. tehtiinkö se se on nähtävästi tehty siksi, että ohitettu lainsäädäntö, että saadaan nopeasti rokote, niin on otettu käyttöön niin kuin sotatilalaki. Ja. Mm. ja tämä just sanoo sitä, että tämä rokote on periaatteessa niin kuin lainsäädännöllisesti tämmöinen niin kuin medical countermeasure, niin kuin so, jos olisi niin biosodan käyntitilanne mm. tai muuten. Täytyy sitten niin vielä katsoa tarkemmin. Vähän sama asia, kun alettaisiin valmistaa aseita. Joo, niin, niin. joka on tarkoittanut sitä, että noilla yhtiöillä, siis Pfizerille modernolla, niin ne ei ole sitä niin kuin vastuussa. Ne vaan niin kuin toteuttaa tämän. Se on niin kuin, ne se on, se, la se on, mennyt niin, että ne niin kuin toteuttaa tämmöistä koeohjelmaa. Että tekee tilauksesta, nyt tehdään tämmöisiä rokotteita ja sitten, ja tämä kaikki – on jaettu maailmalle. Se on mennyt European medisin Agency läpi THL muuhun. Ja loppujen lopuksi tilanne on se, että kukaan ei ole vastuussa. Että on... että niin, ongelmat... Tuossa kohtaa se että olisi Trumpin hallinto, joka on vastuussa. Tai kaikki ovat vastuussa. Kaikki ovat vastuussa. Niin, siis tämä on ihan painajaismainen tilanne. Hmm. Täällä on... Ja siis on paljastunut se, että... Siis okei, okay, siis tämä ylikuoleisuus ja... Mutta niin kuin käyristä näkee, että kun on rokotettu, niin sitten pari kuukautta sen jälkeen ihmisiä on kuollut paljon enemmän. Kaikissa rokotetuissa maissa. Mm. me puuttuu ihan täysin niin kuin yhteiskunnasta on kadonnut terveenjärjen käyttö tämän asian yhteydessä jo niin kuin monen vuoden ajan. Ja se kamottava juttu on se, että koska kukaan ei ole vastuussa, niin kellään ei ole... Niin kuin Ke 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 keillä ei ole insentiiviä ruveta puhumaan siitä, koska se on, kaikki on edelleenkin sitä mieltä, että tätä että asiaa halutaan viedä pois tai niin unohtaa. Sitten mä luulen, että monet virkamiehet eri puolilla ja poliitikot pelkää sitä, että joutuu siihen vastuuseen ne on sen takia Että se, kuka on vastuussa, niin se on niin kuin levinnyt ihan täysin. Ja sitten jos tehdään niin kuin tietopyyntöjä, esimerkiksi nämä kaikki Pfizerin ja nämä muut sopimukset on salaisia. Jos niistä jää tietopyyntöä, niin sitten saadaan mustattuja papereita sieltä, että mitä tässä taustalla on. No okei, okay, nimitetäänkö me sitä niin salaliitoksi vai onko se semmoinen niin valtaviin mittoihin kasvanut clusterfuck? <laughs> niin, joka tapauksessa täytyisi niin alkaa käydä läpi, mutta mistä se on niin valtava – iso ongelma, että mistä sitten lähtee käymään läpi. Ja mä luulen, että tämä ei tule ratkemaan muuta kuin se, että ihmiset alkaa vaatia kaduilla. Että va vaatiiko tämä sitä, että ihmiset menee virastotaloihin sisään ja vaatii sitä? Mä pelkään, että tämä menee siihen. No mikä, mikä sitten, kun nythän me, vaikuttaisi ainakin mulla siltä, että tällaisessa tilanteessa Sittenkin se myöskin huomattavasti vaikeampaa se, että on epäselvää, että ketä vastaan oikein taistelee, jos, haluais, mm -hmm. jos haluaa, jos niin kuin on tällainen, mitä kutsutaan mediassa vaikka koronakriitikoksi, niin se on mm -hmm. epäselvää, että ketä vastaan se oikein taistelet, mm -hmm. jolloin se myöskin mahdollistaisi sen, että niin kuin me, me tuotiin esimerkiksi se laboratoriosta karkaamisesimerkki, että mm -hmm. on epäselvää, että kuka tässä oikein on niin kuin, äh, se niin kuka, kuka, on se instituutio vai onko se vain tällainen yhteinen ymmärrys, jossa meillä eletään. Niin sit sitä yhteistä ymmärrystä pystyy myöskin hitaasti alkaa äh, palauttamaan takaisin sinne. <laughs> Nyt pystyy alkaa palauttamaan vaikka esimerkiksi se, että se kun tämä Fauci sanoi, että kantaa pitää kolmea maskia päällekkäin, niin mm -hmm. se ei välttämättä ole ollut kaikista fiksuinta ja siitä me kaikki ollaan tällä hetkellä <laughs> aika lailla samaa mieltä. Mm -hmm. Ja se mulla on myöskin tullut siihen Valtamediakin on sitä mieltä, että koronarokotteet ei, ei estä saamasta mm. koronaa, vaikka tietyssä vaiheessa sanottiin, että ne estää saamasta koronaa. Mm. Tai vähintäänkin on 99 prosenttinen effikäsi mm. näissä rokotteissa. Kaikenlaista tällaista ja sitten sit, sit se hitaasti muutetaan. Niin mikä on sitten, onko se todennäköisena, että tässä saattaa niinku kymmenen vuosien aikana mennä vaan suuntaan, jossa näitä hitaasti tulee esille ja hitaasti näitä ongelmakohtia? kysymyksiä hyväksytään enemmän ja me niin kuin ikään kuin hitaasti saadaan tämä solmu avattua, mutta sitten kuitenkaan ei luultavasti kukaan ei siitä ns. vastuuseen joudu. No toivottavasti ei mene. Mun mielestä tämä pitäisi täydellä aika nopeasti. No, ei en, mä, mä, en näe ihmisiä tuolla kaduilla ei, Suomessa ei enää, mutta tota, kyllä muualla näkee, että siis on ollut isoja mielenosoituksia koko ajan, mutta se on just tämän mediapimenon takia. Niistä ei tiedetä. Suomi, Suomi on semmoinen ihmeellinen kupla kyllä, että täällä ei ihmiset kauheasti lähde kaduille, eikä varmaan osittain sen takia, kun ei tiedä. Se on toi mediapimento on tässä niin, niin, suuri syy. Kyllä, että siis niin sanotaan, niin kuin absurdi tilanne on se, että Euroopan parlamentissa on monia meppejä, jotka huutaa tästä asiasta koko ajan, niin kuin Kristin Andersson ja Terheesi, se, se on, useita, useita poliitikkoja. Ja siis eri parlamenteissakin on poliitikkoja paljon, mutta Suomessa, ei, Suomessa, oli Pia Sillanpää, joka jotain sanoi. Hmm. Ja hänkin on nyt, hän ymmärtänyt, että hän ei niin kuin uskalla sanoa enempää, kun tulee oppositio vastustaa heti. Tämä on niin kuin se uskallus nousta järjestelmää vastaan, on, on se niin kuin perusongelma, mistä niin kuin mun mielestä myös lähtee purkautumaan, että kun ihmiset alkaa uskaltaa sanoa sen, että hei meillä on iso ongelma meidän yhteiskunnassa, että siis meidän yhteiskunta on tällä hetkellä käytännössä semmoinen kone, no se saa käyttää sanaa demoside, joka on gen genosidin, siis kun tämä on siis 17 miljoonaa kuollutta ja sitten jos vielä ajattelee sitä, että jos lääkkeitä ei ole käytetty, sairaalaisia ihmisiä on laitettu hengityskoneeseen, joka on todettu, että sekin on nähtävästi tappanut, kuinka valtava tämä vahinko on ollut, niin me ei oikein pystytä käsittämään sitä. Onko Tää... mitään tapaa varmistaa noita lukuja kuolleista? No ei. No kun ky... ne on, niin kuin arvioida voi no ei, nyt, suuntiin. Niin, niin ei varmaan niin kuin tarkasti, mutta kyllä jos ajattelee tätä ylikuolleisuutta ja muuta, niin on mun mielestä tervejärkistä olettaa, että kyllä. Jos me tiedämme, että on tuhansia tutkimuksia, jotka osoittaa, millä tavalla piikkiproteiini aiheuttaa verisuonistossa tulehduksia ja sydämestä tulehduksia ja samaan aikaan meillä urheilijoita kaatuu jalkapallokentille, mm. niin ei ole mun mielestä salaliittoteoria laskee yksi yhteen, että tämä saattaisi johtua tästä. Mun mielestä se on tervettä järkeä. Ei se usein kävellä hyvin lähellä käsi kädessä. <laughs> jo, pisteiden eh... yhdistäminen usein just on, niin kuin Joo, ja se on oikeastaan, niin kuin journalismia pitäisi olla, se on se, mikä tässä on niin kuin se yksi suuri ongelma, tämä mediapimento, että journalistit ei uskalla tehdä näistä asioista juttuja. Että se on Siin nyt onneksi on. muuttumassa se, että nyt mm -hmm. niin kuin tässä, tässä tilanteessa sitten ihmiset puhuvat siitä, että on se pakko senkin kasvaa uudestaan. Mutta sehän on periaatteessa niin foliohattuilua hyvä journalismi. Niin siis tutkiva Tutkiva journalismi <laughs> niin. Niin, uh, on saatettu tehdä riskiarvio, on menty väärin. Eli mm -hmm. tutkiva journalismi siinä, yksi keskeinen asia on se, että on pitää – Aina on se riski, että sä oot väärässä. Niin, mm. ja, se, niin, ja ei ottaa. se pitää olla mahdollista. Se mm. pitää olla sallittuakin. Mm. Uh, mutta journalistit usein näkee tehtävänsä tiedon levittäjänä mm. ja oikean tiedon levittäjänä, jolloin se on suuri pelko siitä, että mm. olenko minä nyt osa tätä disinformaatiota? Olenko minä paha? Joo, ja se on, se on just se, niin, kun tässä luotiin nyt tämä että on hyvä asia ottaa rokote ja on paha asia olla sitä vastaan. Ihan siis se hirvittävä mustavalkoinen asetelma, niin kukaan journalisti ei nyt uskalla muuta kuin toistaa sitä virallista tietoa ja se virallinen tieto siellä ylhäällä nyt on niin kuin valhe ja ne ei mm. edelleenkään uskalla tehdä sitä. Ja kyllä ihan aika hyvä semmoinen niin kuin yhteiskunnan pulssin mittari on, on ää, taiteilijat ja julkisuuden henkilöt, jotka ei ole tietyllä tavalla vaikkapa tieteellisen kompetenssissa takia mm. tällaisesta yhteiskunnassa asemasta, että millaisia mielipiteitä heiltä nousee, mm. niin koronapandemian aikana se oli äärimmäisen autoritäärisiä mielipiteitä suurimmalta osin. – Se on pelottava. joka Se on ehkä se paras tällainen, että yksi, yksi hyvä mittari sillä mikä on se yleisen kansan niin kuin tunnelma. Mm. Ö, sul, sun, sä olet usein kiteyttänyt nämä, nämä asiat tähän World Health Organizationin pandemiasopimuksen. Mm. Se on yksi, kun sä oot käynyt läpi sitä, että mistä pitäisi lähteä tämä, tämä, niin, niin tämä solmuselvittäminen, niin kertoisitko mikä, mikä tämä pandemiasopimus on ja miksi se on merkittävä? Joo, se on merkittävä se on sen takia, koska me nyt huomaamme, että tällä hetkellä niin kuin WHO on kaiken tässä pandemiassa tehnyt, just täällä en se plusmerkki on miinusmerkki. Eikö on tehnyt nää, kaiken väärin? Kaiken oikeastaan siis niinku, esimerkiksi jos palataan vielä hetkeksi sitä ja muuhun näihin, niin siellä niinku, tämä Solidarity Trial, missä ohjattiin eri puolille maailmaa, että mitä lääketyksiä haetaan, mm. niin siitä jätettiin pois. Selvästi niin on ihan selvä korruptio näkyvissä, että mitä se tehtiin. Ja siitä on, se on niin kuin, tämäkin on niin dokumentoitu asia, että siitä voi tehdä juttuja ja mutta edelleenkään tämän takia kukaan ei uskalla puhua siitä. Se on yksi juttu ja siis edelleenkin, että WHO suosittelee näitä injektioita, joista tiede sanoo, että se on järkevän hyväksyttävän tieteen mukaan ne on vaarallisia ihmisille. Eli meillä on maailman huipulla järjestö, joka suosittelee ihmisille vaarallisia tuotteita. ei kovin tehokkaita. No vähintäänkään, mutta kyllä mun mielestä on jo niin kuin Tämä on just tätä, että meidän pitää niin kuin uskaltaa ryhtyä puhumaan tätä järjestelmää vastaan ja sanoa, että siellä on niin kuin virheitä. Jos, jos ihmisiä rokotetaan suurissa määrin, sen jälkeen alkaa yhtäkkiä ihmisiä kuolla suurissa määrin enemmän, ei ole salaliittoteoriaa sanoa, että nyt ding dong, nyt on jotain pilalla, stop, koneet seis, jotain on väärässä. Ja, ja jos se, jos se, se ylintaho, se WHO ei näin tee, niin silloin täytyy pystyä sanomaan, että okei, siellä on korruptiota, siellä on rikollisuutta. Mitä se on? Se ei ole mun asia sitä mm. selvittää, vaan täytyy epäillä. Mutta jos, jos ajatellaan, että tavallaan se, se syy, syy, miksi nämä rokotteet työnnettiin niin, niin, niin nopea läpi, hmm. niin myöskin syy, miksi ainakin minä tavallisena kansalaisena olisin valmis hyväksymään jonkin määrän kuolleisuutta, niin on se, mitä on paljon, paljon tuotu esille, että tavallaan ne oli kuitenkin parempi vaihtoehto. Että niillä on saatu estetty suurempi paha. Ei Eli. ole. Siis se on ihan, tässä Ei vaiheessa ole. on ihan täysin selvä, jos jaksaa asiaa tutkia, eikä lue valtalehtiä, eikä kuuntele, kuuntele viranomaisia. Niin se, tää on niinku, me, meidän on tavallisten ihmisten nyt päästävä yli tästä siitä, että me niinku mietimme sitä, että mitä se virallinen taho, se isi siellä sanoo. Se on nyt väärässä. VHO on täysin läpimättä korruptoitunut organisaatio. En tiedä, mitkä siihen vaikuttaa, Vaikuttaa siltä, että Kiina, Gates Foundation, en tiedä, mitä motiiveja siinä taustalla on, mutta siis tämä pandemiasopimus on ihan absurdi, järkyttävä kokonaisuus. Esimerkiksi tämmöinen henkilö, joka on bi bioterrorismiasiantuntija Merilnässä, on sitä mä hänen kanssaan pari kertaa puhunut tosiaan, niin kuin netissä seuraa, että mitä on semmoinen organisaatio kuin door minkä hän on perustanut, mihin kerätä tietoa. Ja on tosiaan just käänsi yhden mitä kohta laitan tähän kantomedia sivulle, mutta pointti on se, että siellä niin kuin veivataan tämmöistä sopimusta, joka joka velvoittaisi siihen osallistuvat maat noudattamaan International Health Regulations, IHR-sopimus, sellaista niin kuin ohjepakettia, että miten toimitaan, kun tulee pandemia. Ja siinä on ihan valtavasti tekstiä. Se pointti on se, että siitä tehdään niin helkkarin tylsää, että poliitikot vaan niin katsoo, että okei, okay, mulla on tässä tämmöinen pinkka ja tämä on varmaan hyvä, koska se estää sen seuraavan pandemian ja saadaan valmiiksi rokotteet sitten sieltä näistä isoista yhtiöistä nimi alle ja no, mutta voiko, voiko toi oikeasti olla noin, koska eihän, eihän kyllähän poliitikot saa koko ajan se, se, jättimäisiä listoja ja sitten sulla on ammattilaiset niistä käymässä no. läpi ja kiteyttämässä niistä tärkeimmät pointit. Yllättävä öö, yllättävän vähän ne niin kyllä näyttää niin kuin näistä asioista tarkemmin tietävän myöskin ne ammattilaiset. Et se, sehän tässä on niin erikoista, että Suomestakin tai eri maista on edustajia. Olen, jos VH sivulta katsoa, miten sitten niin sopimusta käydään läpi, niin siellä niin vallitsee se semmoinen aika hurja, pelottava yhteisymmärryksen tunnelma, että ne koko ajan siellä nämä ihmiset toistaa sitä, että. Nyt pitää jotenkin vaan ajaa läpi. Joo, ja. että kuinka paha tämä pandemia oli, että nyt, nyt meidän täytyy tehdä tämä yhteinen sopimus. Me saamme nämä niin kuin hiottua nämä kaikki sanat niin kuin yhteiseen muotoon, millä so, sora Kylläkin niin kyllä käydään läpi, mutta ne sitten kuitenkin päästä yhteiseen sopimukseen tästä siitä että sitten kun se seuraava pandemia tulee se tautiaksi. Mm. Niin kaikki on valmiina, sitten koneisto me julistetaan kansainvälinen hätätila ja sitten nopeasti tehdään uudet rokotteet mRNA-pohjaisia samaan tavaraa. Toi toi tähän mennessä kuulosta niin myöskään hirveän huonolta maalikon korviin, että valmistautuu tähän. Niin ei se tiedä Ei tiedä sitä että mitä on tota, että edellinen pandemia tuli laboratoriosta ja tiedä sitä, että mitä tämä mRNA-teknologia on nyt ihmisille tehnyt. Mm. Plus Pistaa. sitten tämän lisäksi, mikä on yhdistetään siis ne tietyt kamottavat seikat, että kun meillä ei tähänkään asti ollut kunnon valvontaa, Siihen sopimukseen kuuluu se, että näillä ei niin kuin edelleenkään nämä valmistajilla ole sitä vastuuta niistä tuotteistaan ja siihen sopimukseen niin sopimuksen osallistuvien valtioiden on hyväksyttävä, mitä sieltä ylhäältä tulee. Ja sitten tätä valvontaa ei ole. Ja sitten meillä on tämä mRNA-teknologia, jossa niin kuin, joka luo jonkunlaista tiettyä proteiinia ihmiseen. niitä on just tämä, mistä Sassalo Typova meillä ei ole sinun tilanne, että meille pakotettaisiin injektioita, josta me emme tiedä, mitä proteiinia se luo. Hmm. Eli ihmisiä voitaisiin periaatteessa, se on periaatteessa koneisto, joihin ihmisiin voitaisiin injektoida tätä mRNA-teknologiota, joka voi tehdä meidän keholle jotain. Mitä? Hei, ja sori keskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. Mitä siinä pandemia, mitä mitäs tähän WHO-pandemiasopimukseen nyt sitten sisältyy? Onko siinä Meillä koronapandemiassa korona se keino saada ihmiset ää, rokottautumaan oli vahva mm. mediapresenssi. Hyvin kuten olet saanut niin yhtenäinen viestintä siinä, että mm. jos otat, otat rokotteen, saat ot yksi meistä. Jos sä et ota, niin saat ot osa ongelmaa. Mm. Ja sitten ne oli erilaisia koronapasseja ja ei päässyt vaikka kahvilaan tai jonnekin baariin. Mutta ei, toi ei kuitenkaan vielä ole varsinaisesti pakottamista, onko tässä pandemiasopimuksessa nähtävissä jotain huolestuttavampia tai merkkejä huolestuttavammasta kehityksestä? Yksi huolestuttava merkki on siitä, että hyvin paljon painostetaan just tätä disinformaation vastaista just salaliittoteoriaa. Tedros Kepri Jeesuskin tuossa World Government Summitissa puhui, puhui niin kuin, sanotaan suoraan, että vaikutti olevan vähän niin kuin paniikissa siitä, että tuota, ihmiset eivät nyt usko tätä, että onko paljon salaliittoteorioita WHO-sopimuksesta että näitä vastaan pitää kamppailla, että pitää edelleen lisätä tätä somen kitkemistä ja myöskin tämmöisten podcastien, että tämmöisiä ei saisi olla, että ihmiset eivät pääsisi keskustelemaan vapaasti siitä, että mitä ongelmia tässä mahdollisesti voisi olla, kun se koko sopimus on yksi ihan hillitön ongelmapaketti. Ja Mun mielestä ihmisten pitäisi nyt niin kuin tajuta se, että a niitä pandemioita ei sieltä luonnosta oikeastaan tule, koska ne selkeästi tulee laboratoriosta. Ja tästäkin on niin, niin, niin paljon todisteita, nyt tuolla siitä edellinen ainakin, mä luulen, että niin kuin aiemmatkin. Siis Meillä sen pandemiasopimuksen ympärille on niin kuin sementoitumassa tämmöinen koneisto, jossa nämä lääkeyhtiöt hyötyvät siitä, että jälleen pistetään niin kuin tämmöinen hätätila käyntiin ja me saamme tuottaa siihen lääkkeitä. Ja kukaan ei saa kyseenalaista, mitä tapahtuu. M mediaa hillitään. Ja tämmöistä puhetta hillitään. Ja sen lisäksi vielä me emme tiedä, mitä näissä mRNA-injektiossa on, koska siinä on todella se juttu, että nyt siihen on ohjelmoitu se, että se tuottaa tätä piikkiproteiinia, mutta mitä, en ole lääketieteen ammattilainen, mutta on hyvin mahdollista ohjelmoida se tuottamaan jotain muutakin. Esimerkiksi sanotaan, jos puhutaan nyt tästä totalitarismista, että mikä on tämän WHO-pandemiasopimuksen yksi uhka, että tässä on niin kuin mahdollisuus luoda semmoinen maailma, jossa ihmiset on niin kuin koko ajan pienessä pelovallassa, että nyt taas tulee tauti, media rummuttaa edelleen sitä samaa asiaa, koska musta ei saa puhua, ihmiset ei saa puhua keskenään ja samaan aikaan, okei, okay, ro rokotteen pakottaminen on sitä, mutta jos et sä ota sitä, niin sä et saa sitä passia, että saa matkustaa tai muuta, että siis nämä passit kuuluu kanssa niin kuin tähän, Olennaan siis tähän juttuun. Ja sitten mitä tässä tämän haastattelusta, ja mikä on niin kuin vielä pähkähullumpaa kuin tämä kaikki, on oikeastaan se, että siinä sopimuksessa myös niin velvoitettaisiin eri maita tekemään tätä keinofunction tutkimusta, ja siis perustamaan itse biolaboratorioita, kaivamaan lisää näitä viruksia ja pistämään niiden genomeja nettiin. Ja sitten meillä on kumminkin tämmöinen maailma, että niin kuin olen ymmärtänyt, että on kohtuullisen helppo tämän niin kuin datan perusteella luoda näitä viruksia. Ihan, ihan, niin kuin siellä yrittäisiin väkisin luoda semmoista pohjaa. onnettomuudelle. Niin. Mm. ja sen jälkeen se, et saisi saa koska taistelemaan disinformaatiota vastaan, niin päästettäisiin keskustelemaan siitä, että oliko se onnettomuus vai ei. Ja sama aikaan lääkeyhtiöt tienaa. Mm. Se on genomien tota, nettiin laittaminen, tai meillähän oli jo korona Korona-aikaa ennen tämä käytäntö, että nämä laboratoriot yhdessä joko mm. niiden löydöksiä. Ja mm. sehän oli ollut tosi pitkään. Pitkään oli ollut. Mä en, mä en pysty uskomaan, että se olisi ollut suunniteltua, että se on juurikin tota, tämä niin COVID-virus, joka. että se olisi voitu luoda kokonaan, koska niin oli hirveä määrä erilaisia covid-viruksia, jotka eri eläimistä oli tarttunut mm. ihmisiin, niin siinä pystyttiin vain tosi helposti näkemään, että todennäköisesti se on joku tämän, tämän virusryhmäviruksista, mm. josta sitten tulee sellainen, joka tarttuu tosi hyvin ihmisiin. Mm. Tuo toi, toi gain of function, niin mä en näe siinä itse, itsessään mitään pahaa, että sä esimerkiksi seuraat, että kuinka paljon tulee tämmöisiä selittämättömiä tauteja mm. ja sitten Ää, alat yhdistellä niitä pisteitä, että ää, vaikka kun tietyissä eläimissä näkyy tämmöinen samanlainen, vaikka niillä on epidemia tai tautia ja yhtäkkiä tulee 50 sairasta ihmistä selittämättömällä mm. taudilla alueella, niin okei, tutkia sitä, mm. koska tuossa on iso riski, että siitä tulee joku ää, epidemia, pandemia se on, ää, Jos me, me voitaisiin luottaa tuohon systeemiin, onhan se niin kuin hyvä. Siis, Tämä sars 2 viruksen se on siis tota lepakon ja murhaiskävyn yhdistelmästä, mutta si si siinä on semmoinen, mikä on niin sanottu smoking gun tästä asiasta, että liittyen just siihen Führer kliwitz mitä mä puhun, niin sen, mm. sen tota, se koodipätkä ja se oli myöskin mitä siinä Fauciin sähköpostissa, niin tämmöinen äh, virologi nimeltä Anderson, niin he, heti Faucille sanoi, että tässä on tämmöinen pätkä, josta tota ihmiset huomaa, että tämä on keinotekoinen. Ja mm. se oli justiin tämän führing cliffit site, sama mistä he puhuvat 2014. Mm. Ja moderna yhtiöllä jos on tämä Ralph Beric, niin heillä on ollut jo pidemmän aikaa ennen tätä pandemia-patentti, jos on tämä sama koodipätkä. Mm. Niin taas, taas, oletko se salaliittoteoreetikko, jos niin kuin näet, että tässä on ihan selvä todiste, että heillä on ollut. Niin Moderna-yhtiössä on, vaikuttaisi olleen tiedossa, ennen tätä pandemiaa se, että minkälainen virus siitä tulee. Plus sitten, että meillä on vuonna niin 2019 loppupuolella oli tämä Event 201 pandemian pandemia harjoitus. Just, just vähän ennen pandemia, jossa harjoiteltiin sitä, että miten tätä niin kuin mediakontrollia aletaan pitää. Kerro siitä. Joo, siis se, se nyt marraskuussa vai 2019 loppupuolella, kuitenkin just vähän ennen pandemiaa, niin siinä on Johns Hopkins yliopisto ja aika paljon tahoja, jotka niin kuin pyörii muutenkin tämän WHO ja Fauciin ympärille virkamiestahoja ja muuta, niin ne järjestitte tämmöinen harjoitus siitä, että mitä jos tulee pandemia. Niin miten, miten, tätä niin kuin disinformaatiota vastaan etenkin käydään, miten uutisoidaan, M miten ohjataan Ihmisten ajattelua niin, että ne hyväksyy sen, että täytyy ottaa rokotteet. Kaik kaikkea tämmöistä. Ja sitten pari kuukautta sen jälkeen tuli pandemia. Paitsi että nähtävästi siihen aikaan tuo cov 2 virus on kieltänyt jo kesästä 2019 maailmalla. Siitäkin on niin kuin merkkejä ja sitten siihen niin kuin, okei, okay, siis tämä niin kuin justiin tämä Sherlock Holmes tarina kasvaa tästä aika isoksi, koska se Wuhanin laboratoriosta, niin muistaakseni elokuussa 2019 yhtäkkiä tuotiin databaseit näistä viruksista. Tuo on totta, joo. Joo. Että jälleen kerran niin kuin palataan, että onko se journalismia vai foliohattuilua katsoa, että nyt tässä on niin kuin tekeillä jotain. Hmm. Ja. Äh, sä sä olet piirtänyt selkään tämmöisen tai yhdistänyt pisteet World Health Organizationin ja sitten uh, Yhdysvalloissa toimivien lääkärityksen mm. ja Yhdysvallan niin viranomais tahon, eli sitten tämän Federal Drugs Admissionin mm. kanssa, tai drug admissionin. Mutta uh, miten se selittäisit sitten sitä, että miksi Kiinassa uh, oli niin vahvat tota, nämä rajoitukset? Mm. Miten, miten Kiina tota, tämmöisenä ei, vapaana maana, joka voisi muutenkin harjoittaa minkä minkälaista rokottamista tai mm. muuta, niin miten Kiina hyötyy tuosta? Tosiaan sattuu taloudellisesti toi se niin, toni... todella paljon. Kun yritän ymmärtää tai nähdä tätä näkökulmaa, niin toi on yksi sellainen, jossa se palapeli mm. ei ihan yhdisty. Tai sitten se niin menee isommaksi palapeliksi. että Joo, se on haluaako Kiina, tota, si, siitä mä seuraan, mitä siellä niin kuin Kiinassa tapahtuu, että onko siellä niin kuin, sisäisiä erehdyksiä. Katoin, siinä oli yksi hahmo, siellä, en muista hänen nimeä, se kiinan kielestä nimeä, mutta niin sanottu Bad Lady, joka tota, oli Ralph Bergin tutkimuskumppani siellä Wuhanin laboratoriossa. Niin, niin hän taas niin kuin se, Mä hänen haastattelua, hän taas niin puhuu, että siellä Kiinassa, että hän niin sanoi, että tuota USA syyttää meitä, että vaikka USA päästi se vapaaksi, että siinä on ollut semmoinen niin tämmöinen veto edestä, että kumman syy se oli. Hmm. Ja sitten taas WHOssa, niin sieltähän niin lähti tämmöinen niin teatteriryhmä seuraamaan sitä, että katsomaan, että lähtikö se nyt täältä Wuhanin laboratoriosta ja sitten katsoo, että pöydän on pyyhitty. Että kaikki on varmaan ok. Kiinalaiset sanoivat, että se on ok, että ei se täältä tullut ja samaan aikaan tämä niin WHO on tieteellinen johtaja tämmöinen vaan niin pointti, mikä on mielestäni tärkeä, niin on Jeremy Farrar, joka on tämän Welcome Trustin entinen johtaja, siis yksi näitä ihmisiä, jotka kerää niitä viruksia, joka, on ollut, joka oli myöskin tässä Anthony Fautsin sähköpostiringissä ja osallistumassa siihen, että, että tota, että niin laboratorioteoriasta teoria pitää käsitellä salaliittoteoriana, koska me emme halua loukata kiinalaisia. Et jonkunlainen, mulla on niin kuin, jos mennään niin kuin isompaa kuvaa, niin mulla on semmoinen tunne, että mennään hetkeksi ihan niin kuin isompaa kuvaa vielä tästä. Mm -hmm. Että miten tällä hetkellä, tämä on mun hypoteesi, musta tuntuu siltä, että on näin. Tällä hetkellä Kiina on käymässä sotaa länttä vastaan, joka on niin kuin tämmöinen Fifth Generation Warfare ja tämä pandemia on yksi osa sitä. Siis länsimaista yhteiskuntaa pyritään hajottamaan monin eri keinoin. Niin luomalla niin kuin eri puraa, epäsuhtaa, sisäistä riitaa. Ja myöskin, niin kuin, no tästä niin kuin herää se kysymys, että onko tämä rokotebiologinen ase. Ehkä voisi jopa sanoa niin niin, niin jos ajatellaan, minkälainen vaikutus Kiinalla on ja Kiinan kommunistisessa puolueella WHO on ja, ja myöskin niin yhdysvaltalaisiin poliitikkoihin se, sekin on, että onko Kiina pitkän ajan kuluessa ostanut käyttöönsä niin läntistä korruptoitunutta eliittiä – ja tämä, niinku pandemian käyntiin laittaminen on yksi, yksi osa tätä niin kuin isoa sodan käyntiä. Toinen on sitten niin tämä, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa tällä hetkellä, niin tämä siirtolaiskriisi, että sieltä menee ihmisiä niin kuin estämättä raja yli. Ja siis se tämänhetkinen Bidenin hallinto ei estä sitä ollenkaan. Ja mukana tulee tuhansia kiinalaisia miehiä, mistä moni epäilee, että mikä heidän tarkoituksensa on. Että mitä isossa kuvassa on tapahtumassa, niin mulla en tietenkään niin voi että tämä on totta, mutta mun niin kuin käsitys on sitä, että, länsi, tai Kiina käyppi hiljaista sotaa läntistä maailmaa vastaan pyrkimällä niin kuin romahduttamaan sitä. Sehän ei ole niin kuin periaatteessa. Kiinalla on tietyt intressit tehdä jotain asioita esimerkiksi mitä Kiina, Kiinassa toimivat yritykset jatkuvasti tekevät, on ne, ne lähettää näitä fentanyylin esi esiasteita mm. tai valmistuskemikaaleja niin Meksikoon, mm -hmm. jossa meksikolaiset hu huumelaboratoriot sitten niitä mm. ää, jalostaa fentanyliksi ja on noin, tankannut täyteen tämän USA fentanylkriisin. Niin se voisi olla yksi osa sodankäyntiä. Niin se, se vaikuttaa mm -hmm. tolleen, kun miettii mm -hmm. noita niin muut paljon suoraviivaisemmalta, mutta on kyllä mielenkiintoinen pointti. Ehkä mitä mä haluaisin vielä kysyä, sä puhuit siitä, että tavallaan Suomessa ihmiset että ehkä uskalla niin puhua asioita vastaan tai ei, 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 haluta käsitellä vaikeita asioita, niin jos sä saisit mahdollisuuden puhua jossain kanavassa kaikille suomalaisille, niin mikä olisi nyt tämä hetkellä sellainen viesti, jonka sä haluaisit heille lähettää? Oi, niin, joo. Oh, se, tota, siitä, että mitäs alkaa rohkeasti puhumaan Just nimenomaan näistä, että me, me, ollaan ihan oikeasti tota, suuressa vaarassa ja mä näen niin kuin tämän totalitarismin kehityksen vaaran lännessä ihan selvästi. Ja se, että jokainen, tällä hetkellä niin jokainen ihminen, joka alkaa käyttää malasjärkeä, niin jostain syystä niin leimaa Ja se, että mikä on niin kuin tämä drive eri, eri, puolella. Esimerkiksi Saksassa yritetään kieltää ADF-puoluetta ja se on niin kuin, vaikka tässä korona-asioista, niin ne on tämmöinen lääkäri kun sukarit, bakti, niin hän on niin kuin, ne pääsee puhumaan vaan niin näiden puolueiden yhteydessä. Ja sama joka puolella, että se on niin kuin, kaikki ongelmista puhuminen siirtyy äärioikeistoon ja sitten äärioikeistoa syytetään siitä, että he yrittävät ottaa vallan. Että siis jotenkin tämä, tämä, iso yhteiskuntarakenne, tämä golemi alkaa, alkaa nyt niin kuin puolustaa itseään niin erinäisin lainsäädännöllisen keinoin, että se uhkaa ajaa meitä totalitarismiin. Ja mulla on semmoinen tunne, että tämä ei, niin kuin, nämä ongelmat ei ratkee, ellei ihmiset ala puhumaan ihan niin yksityishenkilöinä omalla äänellä. Esimerkiksi nämä rokotevauriota saaneet, jolloin ihan kamala kohtelu, että se, hekin joutuu piilottelemaan nimimerkkien takana. Että, se, ja Miksi? samalla, on, ei, ei, siis tulee hirveästi haukkumista ja muuta ja siis on ja heidän Facebook-ryhmiä pistetään hiljaiseksi. Koska saat antivaksari, koska sä rokotteja rokotteen ja saat sitten vamman ja alat puhua. Se on ihan karmeita. Siis tämä ilmapiiri pitäisi saada rikottua. Ja oikeessaan se pointti on jotenkin se, että meillä on tämä maailma muuttunut tai yhteiskunta muuttunut semmoiseksi, että ihmiset. Ei luota enää toisiin ihmisiin, vaan ne, se luottamus on siirtynyt instituutioihin. Että just ajatellaan, että se viranomainen siellä on oikeassa, niin kun haetaan turvaa siitä mediasta, että tota, täällä nyt varmaan tiedetään, tiedetään kumminkin. Meidän pitäisi oikeasti alkaa kuuntele, puhumaan keskenämme niin kuin ihmisinä, unohtaa se poliittinen aspekti siinä ja siis kääntää tämä kamppailu, että se on niin alas ylös eikä oikealle vasemmalle. Et Musta vaikuttaa siltä, että nyt niin tässä on käymässä joku hyvin paha muutos siinä mielessä, että maailmassa todellakin on, niin kun, eliitti on ehkä huono sana, mutta niin kun, tietty joukko ihmisiä, jotka on niin, niin kieni, hyötyy niin paljon näistä pahaa tuottavista rakenteista, niin kuin lääketeollisuus ja muut että he vaan niin ovat luovuttaneet ja kokeneet, että okei, mä oon nyt tässä pelissä mukana. Että vaikka, vaikka, me tehdään lääkkeitä ja rokotteita, jotka vahingoittaa ihmisiä, mä tiedän siitä. Ja kun ympärillä on niin paljon samanlaisia, samankaltaisia ihmisiä, niin siellä, niin musta tuntuu, että siellä yläportailla koko maailmassa, myöskin siellä Kiinan kommunistisessa puolueessa ja Venäjällä ja kaikkialla on tapahtunut semmoinen moraalinen rappio, joka alkaa nyt niin näkyä joka puolella. Et mikään ei enää niinku oikein toimi, ja koko tämä yhteiskunnassa, joka oikeastaan koko ajan vahingoittaa meitä erinäisiin lainsäädännöllisiin keinoin. Tämä on, on se, mitä niinku ihmisten pitäisi alkaa tajumaan, että tämä on ihan todellista, että meidän täytyy niinku alkaa toimia, puhua ja toimia, puhua puhu totta. Yksi sun tavoista puhua, jos, jonka sä oot pari kertaa nostanut esille, on tämä kantomedia. Hmm. Niin ehkä tähän loppuun haluaisi kertoa vielä, vielä siitä, ja mitä te siellä teette ja miksi jonkun pitäisi tulla niitä juttuja lukemaan. Joo, no se on tässä pari, pari kuukautta pyörinyt ja lähinnä sinun tämä Berg sitä pisti muulla että ihan tämmöisen pienellä talkootyönä tehty ja mä yritän siihen tehdä nyt juttuja ja sitten mun dokumentteja on siinä nähtävillä, kun viimeksi esimerkiksi mun YouTube-kanava on jo kaksi kertaa poistettu. <laughs> silloin kun näistä asioista puhuu. Mikä jo itsessään pitäisi olla semmoinen niin hälytysmerkki, että nyt kaikki, me ei oikeasti ole demokratiassa, että jos joku yrittää puhua ongelmista, hänen, häntä sensuroidaan, niin silloin me ei olla demokratiassa, me ollaan jo urastavassa totalitarismissa. Tarkoitus on sitten kantomediasta luoda, luoda semmoinen niin kansalaisten yhteinen projekti, kansalaisjournalismin projekti, että me yritetään valikoida esimerkiksi vaikka nyt teidät sinne, että tämäkin podcastin voisi sinne laittaa, että olisi niin kuin ihmisillä avautu semmoinen ikään kuin portaali siihen, että hetkinen, täällähän on niin kuin tolkulisia ihmisiä, ihmisiä, jotka yrittää asioista ottaa selvää ja puhua niistä ja ratkaista ongelmia tämän niin kuin valtamedian pinnan alla. Ja että nämä ei ole niin hörhöjä eikä hulluja. Että tämmöinen niin kuin alusta luoda sille, että siinä mielessä Tarkoitus ei ole niin kuin tehdä semmoista ihan niin perusuutismediaa, uutis, vaan niin kuin tämmöinen niin kuin kantava projekti ihmisten uudelle toiminnalle. Koska musta näyttää siltä, että yhteiskunta on menossa siihen, että myöskin media täytyy ihan luoda uudestaan. Se on varmaan, jos, jos on sellaisia kuuntelijoita, jotka on sun kanssa näistä kaikista asioista samaa mieltä, niin sitten mm. tämän, kantomedian meidän lukeminen ei varmaan ole hirveän, <laughs> edes hirveän mm. miten tavalla vaikuttavaa, mutta etenkin jos on joku, joka on kaikesta eri mieltä, niin mm. voi, voi mennä sinne lukemaan ja voi mennä sinne lukemaan sillä, silläkin päätöksellä, että aikoo olla kaikesta eri mieltä, mutta se on mm. vähintäänkin hyödyllistä olla jollain tavalla kiinni siinä keskustelussa ja mm. nähdä, että minkälaisia mielipiteitä on, koska se, monet näistä asioista silleen vaikka just, sä olet monta kertaa sanonut, että jos yhdistää nämä pistet, niin onko se sit teoria, niin monet niistä asioista saattaa ainakin niinku mulle niinku klangaa silti siltä, että siinä on liikaa kysymysmerkkiä, että mä pystyn johonkin asiaan silleen uskomaan 90 prosenttisesti edes. Mm. Mut se, mitä me ollaan tosi paljon nähty on, ja mikä on ainakin mun, mun mielestä aika todistettu, on se just tää, miten vaikka YouTube, miten vaikka äh, Twitter on tiettyjä aiheita, niin kuin vaan aiheita sensuroinut. Mm. Mulle on siis... Mulle on ihan sama, että ä, jos joku haluaa puhua Yhdysvaltoja vaikka vaalivilpistä, mm. niin vaikka olisi 99 prosentin tai 100 prosentin mahdollisuus, että vaalivilp tapahtunut, niin mun mielestä kuka tahansa saa YouTubessa mennä siitä, mennä siitä sananvapauden nimissä puhumaan. Mutta se, että niitä vaikka, vaikka jollain tuollaisella termillä aletaan vaan heti poistamaan videoita tai poistamaan kanavia, mm. niin se on hyvin huolestuttavaa sen takia tällaiset. Sunkin projektin kautta mediat on mun mielestä aika tärkeitä. Joo. Ja, ja sitten jos, en tiedä onko vaalivilleppä tapahtunut, mutta jos kukaan ei siitä mene kyseenalaistamaan, että olisiko kenties tapahtunut, niin sitten sitä ei voi saada koskaan selville. Niin ja se voi myöskin mm. mahdollistaa sen, että tulevaisuudessa niin. huomataan niin, koska se kynnys tehdä niin laskee, kun tämä tällainen läpinäkyvyys vähenee. Mm. Niin ja se myöskin mahdollistaa sen, että siitä ei puhuta, niin se ryhmä, joka uskoo niin uskoo siihen sataprosenttisesti, eikä mm. pääse minnekään mm. esittelemään, niin, niin kuin, vaikka tällä tavalla esittelemään ajatuksia niin, että ne voi tulla haastetuksi. Mm. Ja myöskin niin kuin todisteita. Että, mm. että, niin kuin tässä lääketieteen suhteessa niin on ihan selviä todisteita. Että on on vertaisarvioituja tutkimuksia siitä, että tämä rokote on vahingollinen. Se mm. on vain niin kuin fakta, ei se ole enää mielipide. Tämä MRNA-rokote mRNA teknologia pohja on vahingollinen ja pitäisi poistaa, on mun mielestä fakta eikä mielipide. Niin sitä ei pitäisi käyttää silti tämä niin yhteiskuntakoneista aikoo edelleen sitä käyttää. Ja siis toi vielä lopuksi on tuo WHO-pandemiasopimus on todella akuutti asia, että se tulee toukokuun alkupuolella eri valtioiden ratifioitavaksi. Ja, onko termi, mutta tota. ja sitten se vielä toimii niin, että jos ei sitä valtio erikseen kieltäydy, niin sitten se menee niin kuin – läpi automaattisesti, mikä tuntuu absurdilta, mutta näin se vaan on. Vähän niin kuin sellainen, kun se kirja teet käyttää tili jonnekin ja alat saamaan no vähän joo, jotain niin. uutis- tai mainoskirjoita ilman, että mm -hmm. <laughs> vaan, vaan jos sä kieltäydyt niistä, niin sä et saa mm -hmm. niitä. Joo, ja sitten ja se, mikä on hurjaa, niin kuin, että poliitikot ei niin kuin, tunnu aatia tai ei uskalla puhua siitä, koska jälleen tämä salaliittoteoria teorialeima ja, on, jäi, ja, se just, että se on, on, tehty niin iso ja tylsä asia, niin tota, et se, se, on just, että ihmisten ihan joka puolen pitäisi löytää selkärankaa ja tajuta se, että tässä on niinku isoja, isoja varoja käynnissä. Että me se olla enää oikeasti demokratiassa. Tämä on luisumassa kohti totalitarismia. Ja se sanavapaus on ihan niin kuin olennainen osa siinä. Se on niinku niin monelle ihmiselle, kun tämmöistä sanoo, niin ei, eihän nyt ole jo, että kyllähän meidän uutiset telkkarissa ja muuten kaikki asiat mm. toimii. Mä vielä lapsia harrastuksiin, tässä eihän tässä kukaan ole niinku mustisvaatteessa mua pamputtamassa, mutta itse asiassa Euroopassa on, on jo niin ja sitä on tapahtunut mm. aika paljon, että ei, ei Suomi ole mikään semmoinen erillinen kupla. Muistattehan vähän, kuten tätä pandemian alussa ennen kuin se oli Suomeen tullut, niin sanottiin, että mm. ei ole mitään, mitään hätää eikä tarvitse muuttaa mitään. Mm. Ja sitten niitä sitten tartuntoja alkoi tulla Suomessa ja sitten mm. alkoi se paniikki. Mm. Mutta niin, WHO pandemian tulee varmaan eduskunnan ratioita Fox toukokuussa, vai? Näin, se niin kuin käsittääkseni pitäisi mennä. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä se. Niin mitä on huolestuttava vähän siitä asiasta puhutaan ja niin kun katsoo eduskunnan sivuilla ja muuta, niin se on vaan se, se on yksi asia niin kuin muiden joukossa ja pelkää, että just sillä tavalla sitä, niin se pikkuhiljaa valuu läpi, jos mm. että on iso, iso, määrä asiantuntijoita ja byrokratioiden mielestä se on hyvä asia. Ja varmaan monen mielestä just onkin, että se ongelma on se, että nämä asiat on niin monimutkaisia, että niitä ei mietitä tarpeeksi pitkälle ja ihmiset ei just taas tämän salaliittoteoria leiman takia uskalla miettiä tarpeeksi pitkälle, koska ne pelkää muiden katsovan ja kahvipöydässä puhua niin tästä asiasta. Ja sekin on mun mielestä totalitarismin merkki. jos, jos me aletaan olla semmoisessa yhteiskunnassa, että, että tulee semmoinen outo tunne, että mä en nyt ehkä tästä ihan kehtaa puhua, niin se on. Neuvostoliitossa oli just semmoista ja pohjois -Korea on ihan täysin semmoinen, että me ollaan pahasti luisumassa siihen. siksi tämmöisiä keskusteluja pitää olla paljon Enemmän ja ihmisten pitää alkaa uskaltaa puhumaan todellisista ongelmista ja niin kuin pääsee yli sen leiman, että nyt jos mä puhun, niin mä oon jotenkin hullu. Keskustelua kannattaa mm. olla enemmän Joo. ja sitä mekin yritetään osaltamme edistää. Joo. Kiitos Kiipä kun niin. tulit mukaan kiitos. kiitos tänne keskustelemaan. Joo, kiitos kun sain asiani kanssa tulla. Joo. Joo. Kiitos. kiitos.